Eduskunnan täysistunto alkaa, toimitetaan nimenhuuto. Arvoisat edustajat, ärade ledamöter. Terrori-iskut Brysselissä järkyttivät meitä. Suremme brutaalin väkivallan uhrien ja heidän läheistensä puolesta. Turvallisuuden tunteemme sai jälleen kolauksen. Poliitikkojen kansallisissa parlamenteissa ja kansainvälisessä yhteistyössä on ponnisteltava kovemmin, jotta ihmiset voivat jatkossakin luottaa siihen, että demokratia, vakaus ja vapaus vallitsevat. Terrorattackerna i Bryssel väckte bestörtning hos oss alla. Vi sörjer på deras vägnar som föll offer för det brutala våldet och på deras närståendes vägnar. Vår känsla av trygghet fick sig återigen en törn. Politikerna i de nationella parlamenten och inom det internationella samarbetet måste arbeta hårdare för att vi i framtiden ska kunna lita på att det råder demokrati, frihet och stabilitet. Esitän eduskunnan puolesta surunvalittelut kaikille Brysselin iskujen uhrien omaisille ja läheisille sekä Belgian kansalle ja kaikille Belgiassa asuville. På riksdagens vägnar framför jag kondoleanser till offrens familjer och närstående, till det belgiska folket och till alla som lever i Belgien. Vi hedrar minnet av offren med en tyst minut. Kunnioitamme minuutin hiljaisuudella uhrien muistoa. Kiitos. Valtioneuvosto on 17.3. toimittanut eduskunnalle Euroopan unionin asiat 13 ja 14 ja puhemies on lähettänyt ne käsiteltäviksi suureen valiokuntaan, jolle asiasta 13 lakivaliokunnan ja asiasta 14 liikenne- ja viestintävaliokunnan on annettava lausunto. Ainoan käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 3. asia. Edustaja Multala on pyytänyt vapautusta sivistysvaliokunnan jäsenyydestä. Puhemiesneuvosto puoltaa pyyntöä. Keskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy vapautuspyynnön. Täydennysvaali toimitetaan keskiviikkona 30.3. kello 14 pidettävässä täysistunnossa. Ehdokaslistat on jätettävä keskuskanslia viimeistään 30.3. kello 11. Ainoan käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 4. asia. Edustaja Multala on pyytänyt vapautusta lakivaliokunnan jäsenyydestä. Puhemiesneuvosto puoltaa pyyntöä. Keskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy vapautuspyynnön. Täydennysvaali toimitetaan keskiviikkona 30.3. kello 14 pidettävässä täysistunnossa ja ehdokaslistat on jätettävä keskuskansliaan viimeistään 30.3. kello 11. Ainoan käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 5. asia. Edustaja Multala on pyytänyt vapautusta ympäristövaliokunnan varajäsenyydestä. Puhemiesneuvosto puoltaa pyyntöä. Keskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy vapautuspyynnön. Täydennysvaali toimitetaan keskiviikkona 30.3. kello 14 pidettävässä täysistunnossa ja ehdokaslistat on jätettävä keskuskanslia viimeistään 30.3. kello 11.
Ainoaan käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 6. asia. Outi Mäkelä on pyytänyt vapautusta suuren valiokunnan varajäsenyydestä. Puhemiesneuvosto puoltaa pyyntöä. Keskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy vapautuspyynnön. Täydennysvaali toimitetaan keskiviikkona 30.3. kello 14 pidettävässä täysistunnossa ja ehdokaslistat on jätettävä keskuskansliaan viimeistään 30.3. kello 11. Välikysymyksen esittämistä varten esitellään päiväjärjestyksen 7. asia. Edustaja Henriksson ja 67 muuta edustajaa ovat tehneet valtioneuvostolle välikysymyksen korkeakoulutukseen ja opintotukeen kohdistuvista leikkauksista. Annan nyt puheenvuoron välikysymyksen ensimmäiselle allekirjoittajalle, edustaja Henrikssonille. Olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, värderade fru talman. Korkea osaaminen, koulutus ja sivistys ovat olleet Suomen menestyksen perusta koko itsenäisyytemme ajan. Koulutus on myös Suomen tulevan menestyksen ehdoton avaintekijä. Meidän on panostettava osaamiseen ja koulutukseen menestyäksemme kansainvälisesti sekä säilyttääksemme kilpailukykymme. Suomen tulee olla osaamisen, koulutuksen ja tutkimuksen kärkimaa. Korkealaatuinen ja maksuton koulutus on tärkein edellytys sille, että kaikki kansalaiset saavat taustastansa riippumatta tasavertaiset mahdollisuudet elämässä menestymiseen. Pääministeri Sipilän hallituksen toiminta on ristiriidassa kestävän tulevaisuuden rakentamisen kanssa. Hallitus osoittaa jopa suoranaista koulutus- ja sivistysvastaisuutta. Hallituskauden aikana koulutuksesta leikataan yli miljardi euroa vuositasolla. Tämä on valtava summa. Leikkaukset osuvat suoraan koulutuksen, opiskelumahdollisuuksien ja koulutuksellisen tasa-arvon ytimeen. Heikennysten kohteeksi joutuvat niin varhaiskasvatus, peruskoulu, toisen asteen koulutus, korkeakoulut kuin aikuiskoulutus, koko suomalainen koulutuspolku. Tutkimus- ja kehittämistoiminta menettävät rahoitustaan. Tuoreimpana pöydällä on valtavat leikkaukset opintotukeen. Hallitus puhuu yhtä ja tekee toista. Useat leikkaukset piilotetaan uudistusten alle ja reformisanan alle. Opintotukea uudistetaan. Säästötavoite on pitkällä aikavälillä 150 miljoonaa euroa. Varhaiskasvatuksen maksuista säädetään uusi laki ja samalla maksuja esitetään korotettavaksi jopa 22%. Vielä yksi esimerkki tästä uudistamalla leikkaamisesta on suunnitteilla oleva toisen asteen ammatillisen koulutuksen reformi. Erittäin ongelmallista on, että hallitus on ensin päättänyt suuret leikkaukset ja sitten vasta tuo uudistusta ohjaavat lakiesitykset eduskuntaan. Hallitus ei ymmärrä, ettei Suomen kaltaisella maalla ole menestymisen edellytyksiä, mikäli osaamistasoa ja sivistystä murennetaan. Jos hallitus toteuttaa suunnittelemansa koulutus- ja opintotukileikkaukset, se tulee syömään kasvun edellytyksiä ja vaarantamaan koulutuksellista tasa-arvoa lyhytnäköisten säästötavoitteiden vuoksi. Taloustilanne on tiukka ja korjaavia toimia tarvitaan talouden nostamiseen. On kuitenkin poliittinen päätös, ideologinen päätös, mistä ja kuinka nopeasti sopeutetaan. Meidän mielestämme Suomella ei ole varaa näihin koulutusleikkauksiin. Niistä syntyviä ongelmia joudutaan paikkailemaan vielä vuosikymmeniä, jos nyt ei ole malttia pysähtyä ja katsoa Suomea kokonaisetuna. Säästöjä on mahdollista hakea muualta kuin tulevaisuudesta syömällä. Vaihtoehtobudjeteissamme vuosille 2016 me allekirjoittaneet esitimme muun muassa seuraavia paljon kestävämpiä tapoja. RKP:n vaihtoehdossa hallituksen kärkihankkeiden määrärahat puolitettaisiin. Vihreät korvaisivat koulutusleikkaukset vähentämällä ympäristölle haitallisia tukia. SDP kattaisi koulutusmenot muun muassa veropohjaa laajentamalla. Vasemmisto yhdistäisi ansiotuloverotuksen ja pääomaverotuksen saaden näin lisää verotuloja, ja kristillisdemokraatit tehostaisivat harmaan talouden vastaisia toimia ja korottaisivat haittaveroja.
Hallituspuolueet lupasivat ennen vaaleja, ettei koulutuksesta leikata. Sekä keskusta, kokoomus että perussuomalaiset lupasivat, että koulutusmäärärahat säilyvät vähintään vaalien aikaisella tasolla ja että opintotuki säilytetään opintorahapainotteisena. Nämä olivat puolueiden virallisia opiskelijoille antamia koulutuslupauksia. Ehdoton enemmistö myös kaikkien hallituspuolueiden kansanedustajista sitoutui samaan. Missä on äänestäjän kuluttajan suoja? Hallituksen toteuttama politiikka on täysin ristiriitaista näiden lupausten kanssa. Pienen maan on tärkeää saada kaikkien osaaminen käyttöön. Myös ihmisten välisen yhdenvertaisuuden kannalta on välttämätöntä, että tulevaisuuden suunnitelmia ja alavalintoja on mahdollista tehdä omien kiinnostusten ja kykyjen perusteella, ei taustan tai varallisuuden perusteella. Suomi on melko tasa-arvoinen maa koulutukseen hakeutumisen osalta, vaikka parannettavaa on vielä. Meillä kuitenkin duunarin lapsesta voi tulla tohtori, ja kaikista yliopistoista saadut maisterin paperit ovat yhtä arvokkaita. Tämä ei ole itsestäänselvyys, vaan sosiaalisen liikkuvuuden ovat pitkälti mahdollistaneet maksuton korkeakoulutus sekä opintotukijärjestelmä. Pääministeri Sipilä lupasi ennen eduskuntavaaleja muun muassa kuuluisassa koulutuslupausvalokuvassa, että opintotukea ei heikennetä. Tämä lupaus ja opiskelijoiden luottamus on petetty törkeästi. Hallitus on jo nyt ensitöikseen lakkauttanut opintorahan indeksisidonnaisuuden. Opintoraha sidottiin indeksiin vasta aivan äskettäin, eli syyslukukaudesta 2014 alkaen. Sipilän hallituksen ohjelmassa todetaan lisäksi, että opintotuesta leikataan 70 miljoonaa euroa vuoteen 2019 mennessä ja pitkällä aikavälillä 150 miljoonaa euroa. Hallituksen päättämiä leikkauksia opintotuesta ei ole mahdollista tehdä kestävällä tavalla. On malli mikä tahansa, se heikentää kohtuuttomasti opiskelijoiden toimeentuloa ja tasa-arvoisia mahdollisuuksia kouluttautua. Emme missään nimessä voi hyväksyä näitä leikkauksia. Vaadimme hallitusta perumaan hallitusohjelmassa päätetyt todella suuret leikkaukset opintotuesta. Emme saa kääntää Suomen kurssia väärään suuntaan. Meidän on tehtävä ratkaisuja, jotka vähentävät koulutuksen periytyvyyttä, eivät lisää sitä. On merkittävä riski, että hallituksen opintotukileikkaukset lisäävät eriarvoisuutta ja vähentävät köyhemmistä ja vähemmän koulutetuista perheistä tulevien nuorten mahdollisuutta kouluttautua. Hallitusohjelmassa päätetyt linjat opintotuesta, säästöt pitkällä aikavälillä 150 miljoonaa ja opintorahan, asumislisän ja opintolainan yhteismääräksi 1100 euroa kuussa tarkoittavat väistämättä, että opiskelijan oma vastuu opintojensa rahoittamisesta tulee kasvamaan. Näitä leikkauksia on mahdoton tehdä nostamatta opintolainan tasoa tai vähentämättä merkittävästi tuen pituutta. Molemmat vaihtoehdot siirtävät riskiä opiskelijalle itselleen. Opetusministeri Sanni Grahn-Laasonen teki tietoisen valinnan nimittäessään selvityshenkilön selvittämään korkeakouluopiskelijoiden opintotuen uudistamista. Professori Roope Uusitalon aikaisemmin opintotuesta ja opiskelijoista antamien lausuntojen perusteella hänen esittämänsä lainapainotteisempi opintotukimalli ei ollut suoranainen yllätys. Hallitus asetti raamit professori Uusitalon selvitykselle hallitusohjelman leikkauspäätöksillään ja siten kantaa vastuun Uusitalon esityksestä. Hallituksen on kuitenkin vielä mahdollista muuttaa päätöstään ja olla tekemättä Uusitalon esittämiä leikkauksia. Selvityshenkilö Uusitalo esittää selvityksessään muun muassa, että opintorahaa pienennetään 250 euron 28 senttiin kuukaudessa, opintotukikuukausien enimmäismäärää vähennetään ja opintojen edistymisvaatimusta nostetaan. Opintoraha pienenisi siis 336 eurosta 250 euroon. Tämä tarkoittaisi, että korkeakouluopiskelijoiden opintorahaa leikattaisiin yli 25%.
Uusitalon esitys kurittaisi siis toteutuessaan armottomalla kädellä opiskelijoita ja tekisi opintotuesta huomattavasti nykyistä lainapainotteisemman. Voi perustellusti kysyä, miltä muulta väestöryhmältä hallitus leikkaa näin suuren osuuden heidän toimeentulostaan. On pöyristyttävää, että valtion velkaantumista halutaan suitsia velkaannuttamalla opiskelijoita. Uusitalon mallissa opintotukikuukausien määrä rajattaisiin maisteritutkinnon osalta 45 ja tukikuukausikohtainen opintolainan valtion takaus korotettaisiin 650 euroon. Tämä tarkoittaa, että opiskelijalla, joka nostaa maksimimäärän opintolainaa, on valmistuessaan velkaa lähes 20-30 000 euroa riippuen siitä, miten nopeasti hän valmistuu ja paljonko opintolainahyvitystä hän saa. Uusitalon mallissa opintolainahyvitystä pienennettäisiin 40% 30% omavastuuosuuden ylittävästä opintolainan määrästä. Hallitus siis yhtä aikaa patistaa ottamaan entistä enemmän lainaa ja tekee lainan ottamisesta vähemmän houkuttelevan. Korkeakoulutus ei takaa korkeaa palkkatasoa. Suomessa on monia tärkeitä ammatteja, joissa tarvitaan korkeakoulutusta, mutta palkka on silti verraten matala, kuten lastentarhan opettajat, sairaanhoitajat ja kirjastonhoitajat. On koko Suomen etu, että näihin töihin löytyy tekijöitä tulevaisuudessakin. Jos opinnoista selviämiseksi on pakko ottaa lainaa, näiden ammattien arvostus voi laskea, eivätkä nuoret enää uskalla hakeutua opiskelemaan kyseisiä aloja. Emme voi ottaa tätä riskiä. Värderade fru talman, en modell som betonar studiestödets lånedel försämrar möjligheterna till en jämlik utbildning. Den risk som studielån är förknippad med kan avskräcka en del av de unga. Enligt en undersökning i Storbritannien är unga från familjer med lägre inkomster mera kritiskt inställda till studielån än andra ungdomar. De ser inte lånet som en investering utan som en skuld som kommer att kasta en skugga över deras framtid. Och det finns tecken på samma beteende också i Finland. Av de studerande vars mammor endast har grundläggande utbildning tar endast 18% studielån medan procentsiffran för barn till akademiskt utbildade mammor är 27. Motsvarande skillnad kan utläsas ur materialet bakom den omfattande studiebarometern 2014 som publiceras i vår. Det är alltså tydligt att föräldrarnas utbildning och förmögenhet påverkar hur benägna de unga är att ta lån. Ju mera lånedominerat studiestödet blir, desto större är risken för att de unga väljer att avstå från högskoleutbildning. Vi vill inte ha ett Finland där endast unga med en välbärgad bakgrund vågar studera och vi vill att alla ska ha genuint jämlika möjligheter till utbildning. Det är paradoxalt att det i Sipilas regeringsprogram talas om att stödja jämlika möjligheter. Än en gång handlar regeringen tvärt emot vad den har lovat. Opiskelijajärjestöt SYL ja SAMOK ovatkin osuvasti todenneet, että opintotukileikkaukset katkovat tulevaisuudelta siivet. On erittäin epätodennäköistä, että opintotukileikkaukset nopeuttaisivat opiskelijoiden valmistumista. Päinvastoin, opintorahan leikkaaminen johtaa helposti siihen, että opiskelijat joutuvat tekemään yhä enemmän töitä turvatakseen toimeentulonsa. Lainan ottaminen ei ole houkuttelevaa tilanteessa, jossa korkeakoulutettujen työttömyys kasvaa ja tulevaisuuden näkymät ovat epävarmat. Opintotukeen on viime vuosien aikana tehty lukuisia muutoksia, joiden vaikutukset tulisi arvioida kunnolla. Opintotuki tulee jättää rauhaan ja antaa opiskelijoille mahdollisuus keskittyä opintoihin jatkuvan toimeentulosta huolehtimisen sijaan. Hallitukselta tuntuu unohtuvan, että opintotuki on opiskelijan sosiaaliturvaa.
Sen tarkoitus on turvata opiskelijan toimeentulo opintojen aikana. Suomen perustuslaki turvaa jokaiselle perustoimeentulon turvan. Tämä koskee myös opiskelijoita. Opintotukeen tulee suhtautua ensisijaisesti sosiaaliturvan osana. Ennen eduskuntavaaleja nykyiset hallituspuolueet lupasivat, että koulutuksesta ei leikata. Nyt pääministeri Juha Sipilän hallitus leikkaa korkeakoulutuksesta ja tutkimuksesta erittäin rajulla kädellä. Leikkaukset kohdistuvat yliopistoihin, ammattikorkeakouluihin, Suomen Akatemiaan ja Tekesiin. Yliopisten määrärahoista leikataan suoraan 50 miljoonaa euroa vuosittain ja lisäksi poistetaan niin sanottu apteekkikompensaatio, jonka vaikutus on 30 miljoonaa. Ammattikorkeakouluilta viedään 25 miljoonaa vuosittain. Yliopistoindeksi ja ammattikorkeakouluindeksi aiotaan jäädyttää vuoteen 2019 asti. Leikkaukset kertaantuvat ja kasvavat tulevina vuosina, vaikka maan talous lähtisikin nousuun. Kaikkiaan korkeakoululta ja tutkimukselta aiotaan viedä joka vuosi satoja miljoonia euroja, vuonna 2019 jopa 420 miljoonaa. Hallituksen leikkauslistojen seuraukset alkavat nyt näkyä kaikessa karmeudessaan. Helsingin yliopisto joutuu vähentämään henkilöstöään kokonaisuudessaan noin 980 hengellä vuoden 2017 loppuun mennessä. Näistä irtisanottavia arvioidaan olevan 570. Aalto-yliopistossa henkilökunnan vähentämistarve on puolestaan 190 henkilöä. Åbo-akademiissa vähentämistarve taas on noin 100 henkilöä. Myös moni muu maamme korkeakouluista on joutunut käymään yhteistoimintaneuvotteluja. Moni akateemista uraa tehnyt tai korkeakoulujen hallinnossa työskentelevä joutuu työttömäksi. Tämä on paitsi täysin päinvastaista hallituksen työllistymistavoitteiden kanssa myös inhimillinen tragedia. Korkeakoulujen henkilöstön vähentäminen iskee suoraan opiskelijan arkeen. Opetushenkilöstön irtisanomiset johtavat vähempiin luentoihin ja vähempään lähiopetukseen. Mahdollisuus saada ohjausta tukielimien ja muiden opinnäytteiden laatimiseen heikkenee. Pahimmassa tapauksessa pienimmät oppiaineet voivat jopa hävitä kokonaan tietyistä korkeakouluista. Irtisanomiset heikentävät myös merkittävästi opiskelijoiden tukipalveluita, kuten opinto-ohjausta, ura- ja rekrytointipalveluja, opintopsykologin palveluita ja niin edelleen. Hallituksen leikkaukset kohdistuvat siis juuri niihin asioihin, jotka edesauttavat opiskelijoiden nopeaa valmistumista ja siirtymistä työelämään. Sipilän hallitusohjelman tavoite koulutuksen ja osaamisen osalta on, että, sitaatti, Suomi on maa, jossa tekee mieli oppia koko ajan uutta. Suomalaisten osaamis- ja koulutustaso on noussut, mikä tukee suomalaisen yhteiskunnan uudistumista ja mahdollisuuksien tasa-arvoa. Suomi on koulutuksen, osaamisen ja modernin oppimisen kärkimaa. Sitaatti loppu. Tämän tavoitteen valossa hallituksen leikkaukset tuntuvat entistä käsittämättömiltä. Miten Suomi voi olla koulutuksen kärkimaa, kun hallitus leikkaa näin rajusti juuri koulutuksesta? On myös äärimmäisen hämmentävää, että opetusministeri 27.10.2015 lähetti avoimen kirjeen yliopistojen ja ammattikorkeakoulujen johdolle. Ministeri toteaa kirjeessään muun muassa näin. Korkeakoulu- ja tiedepolitiikkaakin tehdään nyt poikkeuksellisen vaativassa toimintaympäristössä. Meidät tunnetaan maailmalla erityisen toimivasta koulutustutkimus- ja innovaatiojärjestelmästämme. Hieman liian uinuva tyytyväisyys näkyy nyt, kun globaali kilpailu on kiristynyt. Viimeaikaiset kansainväliset ja kotimaiset arvioinnit osoittavat, että suhteellinen kilpailuetumme on heikentynyt. Nuorten ja aikuisten osaamisessa on isoja puutteita. Koulutustason nousu on hiipunut, samoin sosiaaliset nousut. Muut juoksevat kovempaa, synnyttävät uutta yllättävän nopeaan. Meidän korkeakoululaitoksemme on kovin sirpaloitunut ja tutkimus on jakautunut liian moniin resursseiltaan ja vaikuttavuudeltaan keskinkertaisiin yksiköihin. Sitaatti loppu. Opetusministeri puhuu ongelmista ja keskinkertaisista yksiköistä. Mutta miten hallitus vastaa näihin ongelmiin? Leikkaamalla korkeakoulutuksen resursseja.
On täysin ymmärrettävää, että tämä yllä mainittu opetusministerin kirje on herättänyt suurta närkästystä korkeakoulukentässä. Hallituksen korkeakoululeikkaukset ovat siis herättäneet laajasti huolta. Talouspolitiikan arviointineuvoston vuosittaisessa raportissa lausutaan, että panostukset koulutukseen lieventävät pitkällä aikavälillä verotustaakkaa ja tukevat osaavan työvoiman muodostumista. Tämän lisäksi esitetään, että puutteellinen koulutus nuoressa iässä on vaikea korjata myöhemmin henkilön elämässä. Myös OECD on esittänyt huolensa koulutukseen ja tutkimukseen kohdistuvista leikkauksista. Hallitus ei välitä näistäkään arvioista. EK:n puheenjohtaja Matti Alahuhta on julkisuudessa useaan otteeseen todennut, että koulutukseen tehtävät säästöt olisivat vaikeista ajoista huolimatta saaneet jäädä pienemmiksi. Alahuhdan ja muiden esittämään kritiikkiin on helppo yhtyä. Hallitus ei kuitenkaan näin ole tehnyt. Hallituksen toimet on nähtävä laajemmassa asiayhteydessä. Korkeakoululeikkaukset yhdessä muiden koulutukseen kohdistuvien leikkausten kanssa eivät ole pelkästään kilpailukykyämme ja kestävän kasvun edellytyksiämme heikentävä tekijä, vaan vakava uhka koko sivistysyhteiskuntamme perusteita kohtaan. On perusteltua kysyä, täyttääkö Suomi tulevaisuudessa enää sivistysyhteiskunnan tunnusmerkit, jos hallitus saa jatkaa suunnitelmiensa mukaan. Kansakunta ei voi olla aidosti sivistynyt, ellei sillä ole yliopistoja, joissa tehdään korkealaatuista ja monipuolista riippumatonta tutkimusta ja tarjotaan opetusta, joka pohjaa parhaaseen asiantuntemukseen. Tälle sivistyspohjalle rakentuu se, että Suomessa on pätevät opettajat, että virkakunta on osaavaa ja että päätökset perustuvat tietoon. Suomen vahvuus on siinä, että täällä opiskelemaan voi hakeutua kykyjen, ei varallisuuden pohjalla. Toinen valttikortti on se, että Suomessa opiskellaan pääsääntöisesti maisterin tutkintoon asti. Ylempi korkeakoulututkinto rakentaa laaja-alaista sivistystä, joka hyödyttää paitsi kansakuntaa yleisesti myös suoraan työelämään ja yritystoimintaan. Hallitus ei tunnu ymmärtävän sivistyksen ja yliopistoissa tehtävän perustutkimuksen arvoa. Hallitus tavoittelee pikavoittoja, joita ei ole mahdollista saada. Hallitus paitsi leikkaa määrärahoja, myös pyrkii ohjailemaan tutkimusta. Hallitus ei ymmärrä, että soveltavan tutkimuksen pohjana on vuosien, jopa vuosikymmenten työ perustutkimuksen parissa. Se ei ymmärrä, että myös perustutkimus on vuorovaikutuksessa yhteiskunnan kanssa ja keskittyy usein ajankohtaisiin, polttaviin kysymyksiin, mutta kun näkökulma on akateemisen kriittinen, tutkimus voi paljastaa aivan uudenlaista tietoa. Hallitus haluaisi etukäteen tietää, mistä syntyy uusia innovaatioita, vaikka tieteen perusluonteeseen kuuluu, että se on aiemman tiedon pohjalle kasautuvaa, jossa suurimmat oivallukset voivat syntyä vähitellen tai yllättäen. Hallitus ei ymmärrä, että tiedeyhteisö on aidosti globaali. Jos yliopistot ajetaan Suomessa ahdinkoon ja vapaan tutkimuksen teko vaarantuu, osaajat hakeutuvat muualle. Tämä aivovuoto on jo nähtävissä. Nuoret tutkijat eivät jää katsomaan, onko Suomessa enää mahdollista rakentaa akateemista uraa. Pitkän uran tehneitä tutkijoitakin muuttaa pois Suomesta. Hallitus köyhdyttää Suomen osaamista sekä suoraan että ajamalla osaajat pois maasta. Tämä on lyhytnäköistä toimintaa, jonka jäljet näkyvät suomalaisessa tutkimuksessa pitkään. Tutkimuksen teon edellytyksiä heikennetään monta kautta. Yliopistoleikkaukset osuvat väistämättä myös tutkimukseen. Tämän lisäksi hallitus leikkaa Suomen Akatemian määrärahoja. Edes suorimmin yritysmaailmaa palvelevaa tutkimustoiminta ei ole leikkauksilta turvassa, sillä hallituskauden aikana Tekesin rahoitusta vähennetään liki 140 miljoonalla. Tämän leikkauksen myötä esimerkiksi VTT:n toiminta vaikeutuu. Tekesin tutkimus-, kehittämis- ja innovaatiotoiminnan leikkaukset tarkoittavat, että tulevaisuudessa keksintöjä syntyy vähemmän ja niistä johdettuja tuotteita jää testaamatta. Toisin sanoen, monen potentiaalisesti kasvua, työpaikkoja ja vientiä tuovan tuotteen vieminen markkinoille hidastuu tai jopa estyy. Tämä on Suomen kilpailukyvyn ja uusien työpaikkojen syntymisen kannalta täysin väärä tie. Hallituksen leikkauksilla vaarannetaan myös kansallinen kulttuuriperintömme.
Kansalliskirjasto hoitaa valtakunnallista tehtävää, huolehtii suomalaisen julkaisuperinnön säilymisestä. Koska Kansalliskirjasto toimii erillislaitoksena, mutta hallinnollisesti osana Helsingin yliopistoa, leikkaukset osuvat siihenkin. Hallitus on osoittanut Kansalliskirjastolle erillisrahoitusta, mutta ei ole varmistanut, etteivät Helsingin yliopiston suurten määrärahaleikkausten vuoksi tekemät säästöt kohdistu myös Kansalliskirjastoon. Jos Suomi ei itse pidä huolta kulttuuriperinnöstään, se häviää. Kukaan muu ei suojele sitä puolestamme. Meillä ei kansakuntana ole varaa menettää osaa historiastamme. Silti sekin on nyt uhkana hallituksen leikkausten vuoksi. Toisin kuin mitä Sipilän hallitus ehdottaa, tarvitsemme juuri nyt määrätietoisia toimia ja panostuksia korkeakoulutukseen ja tutkimukseen. Ne ovat keino, jolla taloudellisista ongelmista voidaan nousta, eivät osa ongelmaa. Suomen tulevaisuutta tulee myös jatkossa rakentaa koulutuksen ja sivistyksen varaan. Sipilän hallituksen toimet osoittavat, että hallituspuolueiden juhlapuheet ja ennen vaaleja annetut koulutuslupaukset ovat täysin irrallisia todellisuudesta ja ristiriidassa tekojen kanssa. Arvoisa puhemies, edellä olevan perusteella ja Suomen perustuslain 43. pykälään viitaten esitämme asianomaisen ministerin vastattavaksi seuraavan välikysymyksen. 1. Aikooko hallitus peruuttaa opiskelijan toimeentulon ja opintojen täysipainoisen etenemisen vaarantavat täysin kohtuuttomat leikkaukset opintotukeen? 2. Aikooko hallitus perua valtavat koulutukseen ja tutkimukseen kohdistetut leikkaukset? 3. Miten hallitus aikoo vastaisuudessa turvata Suomen menestymisen mahdollisuudet ja kilpailukyvyn sekä maamme sivistyksen perustan, jos se rapauttaa osaamispohjaa näin pahasti? Ja 4. Miten hallitus aikoo turvata koulutuksellisen tasa-arvon ja kaikkien mahdollisuudet kouluttautua? Kiitos. Työjärjestyksen mukaisesti välikysymys lähetetään keskustelutta valtioneuvostolle vastattavaksi. Toiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 8. asia. Nyt voidaan hyväksyä tai hylätä lakiehdotukset, joiden sisällöstä päätettiin ensimmäisessä käsittelyssä. Keskustelun aloittaa edustaja Myllykoski. Arvoisa rouva puhemies, nyt käsittelyssä oleva laki Metsähallituksesta parantui kyllä valiokuntakäsittelyssä jonkin verran, mutta tässä salissa runsaasti tehdyt parannusehdotukset eivät menneet läpi ennen pääsiäistä olevassa käsittelyssä. Laki jäi edelleen suuria ongelmia. Vasemmistoliiton linja on johdonmukaisesti ollut, että valtion metsätaloutta on hoidettava jatkossakin vastuullisesti, avoimesti ja demokraattisesti, eikä metsätalouden yhtiöittämistä tule tehdä. Olemme esittäneet vaihtoehtoja yhtiöittämiselle, mutta hallituspuolueet eivät ole halunneet ottaa näitä vaihtoehtoja tarkempaan käsittelyyn. Olemme edelleen vankkumattomasti sitä mieltä, että toisenlainen ratkaisukin olisi ollut Metsähallituksen toiminnan järjestämiseksi. Arvoisa rouva puhemies, metsätalouspuolen yhtiöittämisen lisäksi suuri ongelma on niin sanottu kolmas tase-erä. Kolmas tase-erä mahdollistaa uusien alueiden ottamiseksi taloudellisen käytön piiriin ilman, että eduskunta tietää asiasta. Ilmeisesti hallituskin saisi tiedän vasta tilinpäätös vuoden päätyttyä. 3M-ministeriö saisi siis siirrellä alueita käyttötarkoituksesta toiseen lähes vapaasti. Metsähallitus on paljon muutakin kuin pelkkä vihreän kullan vuolia.
talousmetsien ja kansallispuistojen lisäksi Metsähallitukselle kuuluu muita yleisiä yhteiskunnallisia vastuita. Oli hyvä, että valiokuntakäsittelyssä pystyttiin näitä vastuita tuomaan konkreettisesti koskemaan myös tulevaa osakeyhtiöitä. Sillä esimerkiksi luonnon monimuotoisuuden suojelu on todella tärkeä huomioida myös talousmetsissä. Metsähallituksessa työnantajana on valtio. Valtion työnantajana tulisi huolehtia henkilöstön osaamisen ja työhyvinvoinnin kehittämisen lisäksi myös esimerkiksi harmaan talouden torjunnasta omalla painavalla osallaan. Tällainen laajempi sosiaalinen vastuu kuuluisi Metsähallitukselle. Arvoisa rouva puhemies, välillä tuntuu, ettei hallitus itsekään tiedä, miksi tätä lakia täytyy puolustaa. Aluksi yhtiöittämistä perusteltiin EU:n kilpailuvaatimuksilla välihuudoista huolimatta. Sitten harkintadirektiivin aikataululla. Olisi mielenkiintoista kuulla välihuudon lisäksi perustelu, miksi hallitus on niin lujasti tässä omassa uskossaan. Kun olemme osoittaneet yksi toisensa jälkeen nämä perustelut ontoiksi, ei hallituspuolueilla ole lopulta jäänyt muuta toteamusta kuin tämä on paras tapa. Uskokoon ken tahtoo. Niin kuin sanonnassakin sanotaan, luja oli veljeni uskosi, mutta et tuntenut rantakivien paikkoja. Ja näin tässä näyttää käyvän tälle hallitukselle. Mutta paras tapa on, kun valiokunta, mutta mikä paras tapa tämä on, kun valiokuntakuulemisissa lukuisat asiantuntijat esittivät korjausehdotuksia ja kansalaiset kirjoittivat ennätyssuuren adressin. Metsähallitus näyttää nyt olevan menossa päin honkia. Ja laki täytyisi vielä kerran valmistella uudelleen. Arvoisa rouva puhemies, näillä lyhyillä perusteilla esitän, että eduskunta hylkää hallituksen esityksen Metsähallituksen uudelleen organisointia koskevat lainsäädännöt. Seuraavaksi edustaja Nylund. Arvoisa rouva puhemies, ärade fru talman. Jag är besviken över att riksdagen i sin första behandling av forststyrelselagen inte utnyttjade möjligheten att förbättra samernas ställning som Europas enda ursprungsfolk. FNs människorättskommitté konstaterade i sin rekommendation 2014 för Finland att samerna saknar befogenheter att delta och påverka i frågor av grundläggande betydelse för deras kultur och livsstil, inklusive frågor som gäller rätten till mark och naturresurser, och att detta bör rättas till. Den uppmaningen klingade uppenbarligen för döva öron. Även grundlagsutskottet anser i sitt utlåtande att stadganden gällande skötsel och nyttjande av statens land- och vattenområden inom samernas hembygdsområde ska förbättras, samt stadganden som förhindrar en försämring av samekulturen borde ingå i lagen. Arvoisa rouva puhemies. Eduskunnan ensimmäisessä käsittelyssä ei myöskään otettu huomioon hallitusohjelman linjauksen, jossa sanotaan, että uudistetaan Metsähallituksen lainsäädäntö vastaamaan EU:n vaatimuksia ja selkeytetään sen johtamisjärjestelmä. Nykyinen esitys ei siis noudata hallitusohjelmaa, koska johtamisjärjestelmä on edelleen epäselvä, kuten monet asiantuntijat ovat huomauttaneet. Tähän asiaan ei myöskään saatu muutosta tai parannusta valiokunnan käsittelyssä. Siksi ehdotan, että eduskunta hyväksyy toisen vastalauseen mukaisen lausuman. Edustaja Sarkkinen. Arvoisa puhemies, Metsähallituslain käsittelyprosessi on ollut pitkä ja mielenkiintoinen. Lakia on veivattu monta vuotta, mutta silti eduskuntaan tuotiin lakiesitys, jota iso osa lausunnonantajista on kritisoinut.
Lain perusongelman yhtiöittäminen, myös saamelaispykälien poissaolo ja kolmannen tase-erän luominen herättävät perusteltua huolta. Herää kysymys, onko taustalla pyrkimyksenä riipiä nousevan biotalouden tarvitsema raaka-aine valtion metsistä luonnon monimuotoisuuden ja virkistysarvojen kustannuksella. Toivottavasti ei. Tosiasia kuitenkin on, että EU ei vaadi Metsähallituksen metsäliiketoiminnan yhtiöittämistä. Yhtiöittäminen on ongelma, sillä se siirtää hallinnointia kauemmas kansanvallan piiristä, vähentää avoimuutta ja pirstoo Metsähallituskonsernia. Pelkona on myös talousintressien ylivalta maan ja metsien käytössä muiden tavoitteiden yli. Kun metsäliiketoiminta ei todellisuudessa kilpaile markkinoilla, on kyseenalaista, onko yhtiön toiminnassa kilpailuneutraliteettiongelma. Ja vaikka tulkittaisiin, että Metsähallituksen rakennetta pitää muuttaa kilpailuneutraliteetin pohjalta, voitaisiin se tehdä hallituksen esitystä paremmin. Esimerkiksi lailla ja asetuksilla perustettavan konkurssikelpoisen liikelaitoskokonaisuuden kautta tai yliötyyppisen erityisyhtiön kautta tai metsätalousliiketoiminnalle perustettavan itsenäisen julkisoikeudellisen laitoksen kautta. Arvoisa puhemies, valiokunta päätyi tekemään lakiesitykseen muutamia erittäin hyviä ja tarpeellisia muutoksia. Kiitos niistä. Nämä muutokset eivät kuitenkaan riitä, eivätkä ne poista sitä tosiasiaa, että tämä lakiesitys on susi. Näin ollen, arvoisa puhemies, esitän Metsähallituksen uudelleenorganisointia koskevaan lainsäädäntöön seuraavat kolme pöydällekin jaettua lausumaa. Ensimmäinen lausuma kuuluu seuraavasti. Eduskunta edellyttää, että Metsähallitusta ohjataan niin, että hankintasäännösten koko liikkumavara käytetään sen turvaamiseksi, että suomalaisten ja paikallisten yritysten sekä työntekijöiden osuus pysyy mahdollisimman suurena. Edellä mainittu koskee myös alihankintaurakoiden kokoa. Toinen esittämäni lausuma. Eduskunta edellyttää, että Metsähallituksen tuotto- ja tulotustavoitetta kohtuullistetaan, jotta voidaan turvata yhteiskunnallisten velvoitteiden ja ekologisen kestävyyden toteutuminen, ja ettei ylimitoitettu tuottotavoite johda maa-, metsä- ja vesiomaisuuden hallitsemattomaan myyntiin. Kolmas esittämäni lausuma. Eduskunta edellyttää, että siirrot luontopalveluiden taseen ja niin sanotun kolmannen taseen välillä tuodaan siirtohetkellä eduskunnan tiedoksi. Edustaja Kärnä. Rouva puhemies, pidän kyllä hivenen vastuuttomina näitä hylkäysesityksiä ja hämmästelen, ne ovat myös ristiriidassa näiden teidän tekeminen lausumien kanssa, koska oletteko te todella valmiita nyt ottamaan sen riskin, että mikäli laki hylätään, niin tässä vaiheessa tämä puukauppa ja korjuu se jouduttaisiin avaamaan vapaalle kilpailulle, jolloin pahimmassa mahdollisessa tapauksessa esimerkiksi kiinalaismotot vyöryisivät sitten Suomen metsiin. Hämmästelen kyllä tällaista toimintatapaa. Tämä on ihan asiallinen tämä keskustelun avaus siitä, että mikä Metsähallituksen tulostavoite on. Totta kai siitä voidaan käydä rakentavaa keskustelua yhdessä, mutta missään tapauksessa se ei liity tähän varsinaiseen lakiesitykseen. Tällä lakiesityksellä nyt varmistetaan se, että se puukauppa ja korjuu, se säilyy kaikissa tilanteissa ja kaikissa olosuhteissa kansallisissa käsissä, ja itse pidän tätä äärettömän tärkeänä. Edustaja Sarkkinen. Arvoisa puhemies, tosiaan tätä lain kiirettä on perusteltu huhtikuussa umpeutuvalla hankintadirektiivin takarajalla, ja siihen edellinenkin edustaja taisi viitata, kun pelotteli tällä, että tulee kilpailutuspakko. Kuitenkin tämä kiire ja tämä uhkailtu kilpailutuspakko on keinotekoinen, sillä vaikka Metsähallituksen metsätalousliiketoiminta yhtiöitettäisiin nyt esitetyllä muodolla, ei hankintadirektiivin mukaista käyttöoikeussopimusta tarvita, eikä mitään kilpailutuspakkoa sinällä ole. Muualla Euroopassa hankintadirektiivin ei katsota mitenkään liittyvän valtion metsätalouteen. Ja vaikka yhtiö perustettaisiin, niin metsätalousyhtiön käyttöoikeudesta valtion maihin voi käyttöoikeussopimuksen sijaan säätää lailla ja asetuksilla, jolloin uhka näistä ulkomaalaisten pakkokilpailutuksista on täysin keksitty. Pyydettyjä vastauspuheenvuoroja on useampia. Käydään ne kaikki läpi. Seuraavaksi edustaja Myllykoski. Arvoisa rouva puhemies, ymmärrän kyllä edustaja Kärnän esille tuomat jo tätä lakia yltiöpäisesti puolustava näkemys, mutta toivoisin, että voisitte tutustua eri valiokunnilla annettuihin lausuntoihin, missä
juuri kumotaan nämä teidän väittämänne. Edustaja Sarkkinen toi erittäin perustellusti esille, mitä valiokunnissa on asiantuntijat tästä asiasta sanoneet, ja siksi minä pidän kohtuuttomana ja vastuuttomana sitä, että edustaja viljelee täällä opposition lausumista virheellistä tietoa, johonka ei ole perusteita. Se on edustajan omaa tulkintaa. Minä uskon valiokunnassa asiantuntijoiden näkemyksiä ja perustan oman mielipiteeni ja näkemykseni niihin. Edustaja Kärnä. Mies, olin useissa valiokuntien kokouksissa yhdessä edustaja Myllykosken kanssa, ja kyllä täytyy nyt hämmästellä, että olemmeko me kuunnelleet sitten näitä samoja asiantuntijoita. Siellä nimenomaan tuotiin esille, että mikäli me jatkaisimme nyt vanhalla mallilla, emmekä toteuttaisi tätä yhtiöittämistä, niin me ottaisimme äärettömän suuria riskejä tämän asian kanssa. Ja itse näen, että nyt tämä annettu lakiesitys, tämä nimenomaan turvaa sen puukaupan ja korjuun säilymisen kaikissa tilanteissa ja kaikissa olosuhteissa kansallisissa käsissä. Ja hämmästelen edelleen tätä, että vasemmisto näyttää olevan valmis pelaamaan tällaista uhkapeliä meidän kansallisomaisuudellamme. Se ei minun mielestäni ole vastuullista laisinkaan. Edustaja Harri Wallin. Keskusta esittää nyt kaikkien aikojen takin kääntöä. Kun muistelee viime kautta, että te ankarasti vastustitte Metsähallituksen yhtiöittämistä ja piditte tärkeänä, että se pidetään yhtenäisenä ja nykytilassaan. Ja nyt te täällä olette hallituksen panttivankina, edustaja Kärnä, ja pelottelette Lapin kansalaisia sillä, että tulee kiinalaiset, jotka vie maat. Totuus on se, että mitään ei tarvitsisi muuttaa EU-pakottamana. Mikään muu EU-maa ei ole yhtiöittämässä metsähallitustoimintaansa. Te viljelette tätä pelottelutaktiikkaa peittääksenne sen, että olette epäonnistuneet tässä asiassa. Edustaja Myllykoski. Arvoisa rouva puhemies, en lähde nyt tässä kiistelemään siitä, että olemmeko kuunnelleet jollakin tavoilla harkitusti toisin. Onneksi minä luotan siihen, että dokumentit ovat säilyneet ja ovat siellä mietinnössä mukana. Että ne voidaan sieltä kyllä tarkastaa, ja minun mielestäni professoreita ovat, jotka ovat sanoneet, että tällaiseen ei ole tarvetta. Että en lähde kyseenalaistamaan tohtoriksi aiheesta väitellyn asiantuntijan osaamista tässä kysymyksessä. Ja sen vuoksi pitäydyn kyllä kannassani siinä, että nämä edustaja Sarkkisen erittäin hyvin perustellut tuomat argumentit ovat kestävämpiä kuin se arvio, mitä ehkä joku yksittäinen kansanedustaja voi saada harkitusti vain oman näkemyksensä mukaisesti näistä lausumista irti. Edustaja Maijala. Arvoisa puhemies, kaudella lappilaisena kansanedustajana vastustin tätä asiaa, mutta tilanne on mennyt siitä eteenpäin. Nyt on kyse, silloin perusteltiin asiaa Destia-tapauksilla ja vastaavilla kuvioilla. Nyt on kyse hankintadirektiivin asioista, joka tulee nyt voimaan 16. päivä huhtikuuta, jonka mukaan on toimittavaa. Ja se, että olemme keskustelleet meidän ryhmässä tästä asiasta hyvin paljon, olemme miettineet, mikä on riskimahdollisuus, mikä on riskitilanne, arvio tässä asiassa, että miten voi käydä. Meillä on ollut kaikkein tärkeintä, että nykytila säilyy mahdollisimman paljon, tämä Metsähallituksen olotila säilyy nykytilassa mahdollisimman paljon, ja tämä tulee tällä esitettyllä muodolla pysymään mahdollisimman lähellä nykytilaa, ettei juuri kukaan tule huomaamaan mitään muutosta tässä Metsähallituksen toiminnassa. Ja näin ollen minä uskon, että me tällä pääsemme mahdollisimman parhaiten eteenpäin, emmekä riskeeraa sitä, että jos tässä jotenkin kuitenkin tulisi tapahtumaan muuta. Edustaja Hassi. Ihmettelen näitä edustaja Kärnän syytöksiä vastuuttomuudesta. Vastuuttomuus on pikemminkin hallitusryhmien puolella, kun jos nyt todellakin pitäisi paikkansa se, että EU:n kilpailulainsäädäntö edellyttää tätä hakkuutoiminnan yhtiöittämistä, mihin sinänsä on löydettävissä ihan järkeviäkin perusteluja, mutta joka ei sinänsä ole ongelmaton sekään, niin sitten siihen ympätään samaan lakiesitykseen vinopino aivan muita asioita, Metsähallituksen luontopalvelujen aseman ja ympäristöministeriön ohjausvallan heikentämisestä ja muun muassa sellaisia asioita, jotka käytännössä heikentävät saamelaisten oikeuksien puolustamista nykytilasta.
niin jos pitäisitte tätä EU:n kilpailulainsäädännöllä perustelemaan asiaa välttämättömänä, niin miksi hallitus ei ole tuonut sitä sellaisenaan eduskuntaa, vaan miksi se on ympätty isoon liutaan muita asioita, joiden tiedätte herättävän suurta vastustusta? Edustaja Tuppurainen. Puolueet ovat hyvin pitkälle itse kehittäneet tämän kilpailuttamisongelman. Kun yhtiöitetään, niin tällöin hankintalaki koskee, tällöin EU:n käyttöoikeusdirektiivi koskee, ja silloin on tehtävä nämä ratkaisut. Mutta jos ei yhtiöitetä, niin meillä olisi täysin toisenlainen mahdollisuus. Me olemme omassa vastalauteessa esittäneet vaihtoehdon muun muassa konkurssilainsäädäntöä kehittämällä, ja näitä vaihtoehtoja olemme peränneet koko lainvalmistelun ajan. Mutta missään vaiheessa ei hallituspuolueet ole paneutunut kunnolla vaihtoehtojen esittämiseen. Te olette ajaneet tätä yhtiöittämistä, ja yhtiöittämisen seurauksena on pakko soveltaa tätä käyttöoikeusdirektiiviä. Tämä on noidankehä, johon te olette tämä ajaneet. Mutta minua, puhemies, kiinnostaa se, kun täällä ennen pääsiäistaukoa äänestettiin, niin osa hallituspuolueiden edustajista pidättäytyvät äänestämästä tai äänestivät tyhjää. Niin miten nyt hallituspuolueet aikoo käyttäytyä? Aiotteko te vaatia omasta ryhmästänne itsellenne eri vapaudet, kun tällä viikolla vielä hylkäämisestä äänestetään? Kuinka hallituspuolueet nyt käyttäytyvät? Pysyvätkö he tämän esityksensä takana? Edustaja Sarkkinen. Vaikuttaa siltä, että keskustapuolueen hätä on nyt suuri, kun pitää viljellä katteettomia uhkakuvia ja mennä EU:n selän taakse piiloon. On esitettävä kysymys, että miksi lainvalmistelussa ei ole notifioitu tätä esitettyä yhtiörakennetta EU:ssa. Se olisi voitu tehdä ja se olisi pitänyt tehdä. On hieman erikoista, että mikä muu maa ei koe tällaista pakkoa ja uhkaa, mitä keskustan edustajat täällä esittävät. Ja tässä täytyy aikaisempia puheenvuoroja sen verran vielä ehkäpä täsmentää, että asiantuntijoiden mukaan, vaikka yhtiö perustettaisiinkin, niin metsätalousyhtiön käyttöoikeudesta valtion maihin voi käyttöoikeussopimuksen sijaan säätää lailla ja asetuksilla. Eli vaikka Metsähallituksen metsätalousliiketoiminta yhtiöitetään, ei tämä hankintadirektiivi silti ole pakottava, vaan sen sijaan voitaisiin lailla ja asetuksilla antaa käyttöoikeus perustettavalle yhtiölle. Edustaja Korhonen. Arvoisa puhemies, en osaa tässä lähteä syyttelemään ketään, osaa vain arvioida omalta kannalta tätä lain tarpeellisuutta ja lain muutoksen tarpeellisuutta. Ensinnäkin tietysti pitää muistaa se, että missään muussa EU-maassa ei ole samankaltaista metsätaloutta kuin Suomessa Metsähallituksen kautta, ja se tuo meille omat erityistarpeet. Ja tämän lain tarpeesta on erilaisia arvioita. Itse en ole valmis ottamaan sitä riskiä, mitä EU-säädökset, mukaan lukien EU-hankintadirektiivi, tulisi kenties mahdollistamaan. Eli minun lähtökohta tässä on tavallaan tämä riskin minimointi. Toisaalta sitten, että nyt valittiin osakeyhtiömalli, niin minä ymmärrän sillä tavalla, että tämän kautta nyt sitten valtion maa- ja vesialueet muodostavat kokonaisuuden, jota on tarkoituksenmukaista ja järkevää hoitaa yhdessä organisaatiossa. Osakeyhtiömalli oli poliittinen ratkaisu, mutta itse näin sen järkevänä tämän kokonaisuuden näkökulmasta. Edustaja Aalto. Rouva puhemies, kuten edustaja Hassi toi omassa puheenvuorossaan esiin, niin itse tästä yhtiöittämiskysymyksestä voi esittää perusteltuja juridisia argumentteja puolesta ja vastaan. Ja yhdyn myös siinä mielessä edustaja Hassin puheenvuoron, että tämä yhtiöittämiskysymys ei millään tapaa ole täysin ongelmaton. Mutta ihmettelen näihin lakiin muita tuleita muutoksia, kun jatkuvasti on puhuttu, että mikään ei muutu tai juuri mikään ei muutu. Jos juuri mikään ei muutu, niin mistä ihmeestä tämä kolmas tase-erä tänne on syntynyt? Miksi sitä välttämättä tarvitaan? Tähän on yrittänyt kysyä monta kertaa ihan kasvatustenkin muun muassa keskustan kansanedustajilta vastauksia, ja mitään vastausta en ole tähän mennessä saanut siihen, mistä tämä kolmas tase-erä tähän lakiesitykseen on tullut ja mihin ihmeeseen sitä tarvitaan. Varmaan syy siihen, että vastausta en ole saanut tähän mennessä, on se, että tähän ei ole olemassa mitään vastausta. Ja Halmeenpää. Hyvä puhemies, jatkan samasta aiheesta kuin edustaja Aalto tässä edellä. Jos puhutaan vastuuttomuudesta, niin lainsäädäntötyössä minusta yksi vastuuttomuuden piirre on se, että jos ei lakimuutosesitystä osata kunnolla perustella.
Ja tässä metsähallituslain uudistuksessa, jonka alkuperäisenä tarkoituksena on ollut tämä kilpailulainsäädännön noudattaminen, niin se alkuperäinen tarkoitus on kyllä aika lailla hämärtynyt, kun lakiesityspakettiin on todellakin tuotu hyvin paljon muita elementtejä kuin mitä liittyy yhtiöittämiseen tai EU:n kilpailulainsäädäntöön, josta todella voi olla perusteltuja argumentteja puolesta ja vastaan. Itse olen sillä vastapuolelle kallistuneella suunnalla. Sanoisin, että jos esitetään satojen hehtaarien, jopa miljoonien hehtaarien muutoksia Metsähallituksen eri taseisiin, esitetään uusia taseita ja monenlaisia muutoksia, ja perustelut ovat täysin poliittisia, eivät asiaperusteisia tai mistään muusta tarpeesta lähteviä, niin se on vastuuttomuutta. Edustaja Ojala-Niemelä. Vähissä on tässä salissa tämän lain puolustajat. Kuten täällä on kuultu, niin ensin tässä asiassa piilouduttiin EU:n selän taakse, joka peruste osoittautui kestämättömäksi. Ja sen jälkeen, kun piti jotakin keksiä, niin keksittiin tämä hankintadirektiivi, joka tulee huhtikuun puolessa välissä voimaan. Mutta tämä hankintadirektiivin mukaista käyttöoikeutta ei tarvita, eikä se edes liity valtion metsätalouteen. Ihmetystä herättää se, että perussuomalaiset ja keskustalaiset vastusti samasta esitystä viime kaudella ja nyt seisovat sen takana. Ja tähän ei ole kyllä perusteluja kuultu ja tuskin kuullaankaan. Ei voi tulla muuhun lopputulemaan kuin siihen, minkä Lapin maakuntajohtaja Mika Riipi tänään aviisissa sanoikin ääneen. Metsähallituslain uudistaminen vietiin loppuun eräänlaisena symbolina virkamiesvallasta tässä maassa. Näinkö me näitä asioita haluamme viettämään luottamusmiehinä eteenpäin? Edustaja Kärnä. Haluaisin nyt muistuttaa kaikkia edustajia, että kyseessä nyt ei kuitenkaan ole se sama lakiesitys, joka täällä aiemmin hylättiin, vaan tässä on kyllä merkittäviä eroavaisuuksia siihen, mitä edellinen hallitus yritti ajaa läpi. Mitä tulee tähän kolmanteen taseeseen, niin täällä on useasti todettu, että se selkiyttää ainoastaan tätä tilannetta. Sinne siirretään sellaisia alueita, joilla ei ole liiketaloudellista käyttöä, mutta niillä ei myöskään ole suojelullista merkitystä. Ja mikäli näitä alueita sitten tuottovaateen alle siirrettäisiin, niin mekanismi on täysin sama kuin nykyäänkin. Se tehdään ainoastaan eduskunnan päätöksellä. On tietysti ihan ilahduttavaa kuulla, että vihreiden eduskuntaryhmässä on pohdittu tätä asiaa ja ymmärretään, että kyllä tälle yhtiöittämiselle on myös olemassa erittäin vahvoja juridisia perusteluita, ja totta kai me voidaan täällä olla erimielisiä, mutta itse näen, että tällä ratkaisulla nyt turvataan parhaalla mahdollisella tavalla puukaupan ja korjuun säilyminen kansallisissa käsissä nyt ja tulevaisuudessa. Edustaja Halmeenpää. Puhemies, niin vihreässä eduskuntaryhmässä on todellakin pohdittu tätä koko lakiesitystä, ei vain yhtiöittämistä. Vihreässä eduskuntaryhmässä tai vihreän eduskuntaryhmän toimesta on jopa tehty useita pykälämuutosesityksiä tämän lakiesityksen ensimmäisessä käsittelyssä. Te, edustaja Kärnä, väititte, että nämä pykälämuutosesitykseni eivät olisi kaikilta osin oikeudellisia. Ja tein siitä kyllä sen johtopäätöksen, että ette ole edes lukeneet niitä pykälämuutosesityksiä. Sellaista väitettä en ole kuullut valiokuntakäsittelyssä enkä yhdenkään asiantuntijan suusta, jonka perusteella nämä esitykset tein. Edustaja Sarkkinen. Puhemies, eihän tätä voi kuin ihmetellä, että keskustan edustajat täällä kynsin ja hampain puolustavat tätä lakiesitystä, vaikka julkisuudessa olleiden tietojen mukaan te itse vielä toitte viime hetkellä maa- ja metsätalousvaliokuntaan merkittäviä muutosesityksiä, joka kyllä kertoo siitä, että ei tämä kovin suurti sitoutuminen hallituspuolueiden sisälläkään tähän lakiesitykseen ole. Ja lisäksi talousvaliokunta antoi melko kriittisen lausunnon, ja viime kaudella keskusta vastusti esitettyä yhtiöittämistä erittäin paljon. Ja että kyllä tässä niin kuin erittäin voimakasta kritiikkiä on pitkin matkaa myös hallituspuolueista tullut, mutta nyt täällä sitten esitystä kovasti puolustetaan, niin onhan tämä ihmeellistä. Ja myös nämä hallituspuolueiden parista on muutenkin tullut kritiikkiä. Esimerkiksi kokoomuslainen europarlamentaarikko, entinen ympäristöministeri Sirpa Pietikäinen on esittänyt huolensa tästä lakiesityksestä. Edustaja Myllykoski. Arvoisa rouva puhemies,
Mä arvostan edustaja Korhosen omaa perusteltua näkemystä siitä, että miksi hän on nyt eri mieltä kuin viime kaudella. Ja arvo sinällään, se on poliittinen ratkaisu, joka tehtiin ehkä sillä riskiperusteella, mikä nyt ei ole kylläkään perusteltu riskiperuste. Mutta siitä huolimatta politiikka on tällaista. Mieli muuttuu. Valitettavaa tässä, että kun tämä viime kaudella oli hallituksen esityksenä, niin jo silloiset hallituspuolueet, Vasemmistoliitto ja sosiaalidemokraatit, yhdessä tuumin oppositiopuolueiden, perussuomalaisten ja keskustalaisten kanssa pystyivät pysäyttämään tämän, ja ministeri Orpo teki sen päätöksen, että tätä valmistelua ei viedä eteenpäin. Mutta edustaja Kärnä, kyllä niin, että sieltä kolmannesta tasoista voidaan myydä niin, että sieltä tulee tuottoa. Ja tässä kohtaa asia siis muuttuu nykytilanteeseen. Vastauspuheenvuoro edustaja Harri Wallin. Arvoisa puhemies. Juuri näin, niin kuin edustaja Myllykoski totesi tämän historian viime kaudella asia vedettiin pois eduskunnan käsittelystä juuri sen takia, että oppositio yhtenäisesti, sosiaalidemokraatit ja vasemmistoliitto eivät kannattaneet yhtiöittämistä ja ministeri Orpo veti sen pois. Myöntäkää nyt rehellisesti, että kun te kävitte tätä Sipilän hallitusneuvotteluja, kokoomus edellytti Metsähallituksen yhtiöittämistä ja te siihen suostuitte sen takia, että nämä luontopalvelut heikennettiin. Se on se totuus. Ei mikään ole käytännössä muuttunut, mutta te myitte nahkanne siinä hallitusneuvottelussa. Ja nyt te selitätte ja uhkailette Lapin kansalaisia sillä, että kiinalaiset tulevat ja vievät teidän maanne. Edellinen keskustan ryhmäpuheenjohtaja Tiilikainen ensimmäisessä käsittelyssä täällä myönsi täysin, että kun edustaja Lindman luki hänen puheenvuoronsa, että se pitää paikkansa. Keskustan ryhmä yksimielisesti vastusti ja mikään tässä esityksessä muuten muuttunut, paitsi että luontopalveluiden asema on heikennetty. Vastauspuheenvuoro edustaja Tuppurainen. Kyllä se juuri näin on, kuten edustaja Harri Wallin tässä sanoi. Tässä lakiesityksessä on kysymys paljon muustakin kuin pelkästään metsätalousliiketoimintojen yhtiöittämisestä, jota hallituspuolueet nyt veivät eteenpäin toisin kuin viime kaudella oppositiossa ollessaan. Mutta tähän on tuotu nyt myös tämä hämärä kolmas tase. Ei vielä tähän päivään mennessäkään ole avautunut se, minkä takia tarvitaan tällainen kolmas tase peruspääoman ja luonnonsuojelupääoman välille. Se avaa väistämättä sen kysymyksen, sen mahdollisuuden, että näihin kolmanteen taseeseen siirrettävillä alueilla ryhdytään myöhemmin tekemään raakaa bisnestä. Ja miten käy sitten luontoarvojen? Miten käy luontopalveluiden? Miten näitä tasesiirtoja tehdään? Tässä on niin monia kysymysmerkkejä, että olisi ollut järkevää jatkaa tällä hetkellä hyvin toimivalla kahden taseen järjestelmällä. Selkeä järjestelmä, jossa meillä on toisaalta peruspääoma ja sille tuottovaade, ja toisaalta julkiset hallintotehtävät, luontopalvelut, jotka vastaavat luonnonsuojelutehtävistä. Tämä on kansalaisten mielestä selkeä, mutta nyt tämä kolmas tase sotkee tätä. Ja jää vaan se kysymys, että miksi? Vastauspuheenvuoro edustaja Kärnä. Vielä kerran tästä kolmannesta taseesta, että päinvastoin tämä selkiyttää sitä nykytilannetta ja ne tasesiirtojen mekanismit, mikäli sieltä siirretään jotakin alueita tuottovaateen alle, aivan kuten nykyäänkin eduskunta päättää siitä. Siinä mekanismissa ei ole tapahtumassa minkäänlaista muutosta suhteessa tähän nykytilaan. Palaan myös vielä näihin saamelaisten oikeuksiin, joita on täällä nostettu esille ja on esitetty väitteitä, että saamelaisten oikeuksia oltaisiin heikentämässä tällä lainsäädännöllä ja sellainen väittämä, niin se ei pidä paikkaansa. Saamelaisten oikeuksia, ne säilytetään täsmälleen samalla tasolla kuin nykyiselläänkin. Saamelaisten oikeudet huomioidaan yhteiskunnallisissa velvoitteissa, jotka koskettavat yhtiötä, ja ne koskettavat koko Metsähallituskonsernia. Ja tämän lisäksi niitä vielä vahvennetaan näillä Ylä-Lappiin perustettavilla kuntakohtaisilla neuvottelukunnilla. Edustaja Aalto. Arvoisa herra puhemies, on aivan totta, että kolmannella tasella ei ole tuottovaatimusta, mutta Metsähallituksen talouspuoli jatkossa päättää, miten ja kuinka paljon tuottoa näitä alueita otetaan. Ja näin ollen en pysty ymmärtämään, että miten tämä harmaan vyöhykkeen luominen, tämmöisen välimuodon luominen, millään tapaa selkeyttää asiaa. Päinvastoin se muodostaa siitä yhä enemmän epäselkeän harmaan vyöhykkeen. Vastauspuheenvuoro edustaja Ojala-Niemelä. Kyllä luonnon kannalta on
ongelmallisinta tässä esityksessä on tämä kolmiosainen taloudenpidon rakenne ja tämä kolmas tase. Nyt laajoja maa- ja vesialueita ollaan siirtämässä taloudellisen voiton tavoittelun piiriin, ja tieto näiden maiden käytöstä ei olisi avoimesti kansalaisten ja eduskunnan käytettävissä. Kyseessä on meille kaikille tärkeä tulkoilu- ja retkeilyalueet, ja niiden alistaminen taloudellisen voiton tavoittelulla on kyllä uhka luontoarvoille. Uskon kyllä, että edustaja Kärnäkin tämän asian tiedostaa, että nyt tässä luodaan harmaa aluebisnestoiminnan ja luonnon suojelun välille ja avataan se mahdollisuus, että näillä retkeilyalueilla ryhdytään rahastamaan. Tähän esitykseen jäi myös tämä johtamisongelma, eli hallitusohjelman kirjauskaan ei kyllä tältä osin tavoittanut tätä oikeaa suuntaa, että pyritään tätä johtamisjärjestelmää selkeyttämään, vaan kävi päinvastoin, ja olisin kyllä tähän myös suonut, että tämä asia olisi korjaantunut. Vastauspuheenvuoro, edustaja Myller. Arvoisa puhemies, ne puheenvuorot, jotka ovat sanoneet, että se mikä jää käteen tästä laista on se, että Metsähallituksen luontopalveluja heikennetään. Ja tämä on nimenomaan se, joka sai keskustan mukaan tähän hankkeeseen. Ja sehän tapahtuu sen mekanismin kautta, joka täällä on jo useampaan kertaan sanottu. Eli luontopalvelujen taseesta voidaan siirtää tänne kolmanteen taseeseen hallituksen päätöksellä. Ja kun luontopalveluita ohjataan ympäristöministeriöstä ja sitten taas kolmatta tasetta hallitaan Metsähallituksen hallituksesta käsin, niin tämä on se mekanismi, joka aiheuttaa tätä epävarmuutta siitä, että mihin loppujen lopuksi pitkänkin ajan kuluessa tullaan näitä kolmanteen taseeseen tehtyjä siirtoja käyttämään. Myönnän vielä lähtökohtaisesti puheenvuorot edustajille Hassi, Salolainen ja Halmeenpää, kaikki siis pyyntöjärjestyksen mukaisesti. Jos vielä jotain tulenpalavaa tulee, niin kuin valiokunnan puheenjohtajana, niin hän saa sitten vielä nämä puheenvuorot siis. Ja nyt edustaja Hassi. Arvoisa puhemies, edustaja Kärnä ja moni muukin on toistellut sitä, että saamelaisten asema pysyy entisellään. Saamelaisia koskevat lakipykälät pysyvätkin entisellään, mutta saamelaisten perinteisten elinkeinojen, eli käytännössä poronhoidon, maiden isäntä muuttuu. Tällä hetkellä se isäntä on Metsähallituksen luontopalvelu, mutta tämän kolmannen taseen myötä se tulee olemaan Metsähallituksen liiketalousjohto. Ja kaikki, jotka näitä asioita ovat vuosien varrella seuranneet, tietävät, että Metsähallituksen hakutoiminnan ja liiketalousjohdon välit saamelaisten kanssa ovat paljon huonommat kuin Metsähallituksen luontopuolen. Eli käytännössä tämä kokonaisuus, mikä tämä laki sisältää, tulee kyllä heikentämään saamelaisten elämää, ja sen takia on erittäin paha asia, että tähän hallituspuolueet eivät ole hyväksyneet tähän lakiin sitä, mikä on monessa muussa laissa, eli pykälää, joka kieltäisi heikentämästä saamelaisten asemaa ja saamelaisten perinteisten elinkeinojen mahdollisuuksia. Vastauspuheenvuoro, edustaja Salolainen. Arvoisa puhemies, en ole ollut valiokunnassa käsittelemässä tätä asiaa, mutta tässä on piirteitä, jotka hämmästyttävät minua. Enkä ole saanut niihin tyydyttävää vastausta tänään debatin aikana, enkä aikaisemminkaan, vaikka yrittänyt perehtyä tähän hyvinkin perusteellisesti. Ensinnäkin, miksi oli tarpeen tämä hämäysoperaatio tehdä EU:n avulla? Sillä tavalla, että EU olisi tätä välttämättä edellyttänyt. Näinhän ei ymmärtääkseni ole asianlaita, että EU ei ole tällaista välttämättä meiltä edellyttänyt, vaan muitakin järjestelyjä olisi voitu tehdä. Miksi se oli siis tarpeen? Toinen seikka on se, että miksi tämä kolmas tase täytyy tehdä, jos ei sillä haluta operoida jollakin ihmeellisellä tavalla joskus tulevaisuudessa? Se on aivan turha tehdä tällaista, koska tällä tavalla halutaan vaan tämmöinen löyhä alue, harmaa alue sinne, jossa on helpompi operoida muun muassa luonnonsuojeluhengen vastaisesti. Tällä tavalla tämä on minun arvojani vastainen laki, tämä muutos, enkä tule äänestämään tämän puolesta. Vastauspuheenvuoro, edustaja Halmeenpää. Arvoisa puhemies, edustaja Salolainen esitti tuossa keskeisen kysymyksen koskien kolmatta tasetta. Vastausta vain emme ole saaneet missään käsittelyn vaiheessa.
Jos kolmannen taseen tarkoitus olisi selkiyttää Metsähallituksen alueiden käyttöä ja sitä tasejakoa, niin kolmannen taseen määrittelyn pitäisi olla selkeä, mutta sitähän se ei ole. Kolmanteen taseeseen piti käsittääkseni sisällyttää ne maa- ja vesialueet, jotka eivät ole tiukasti suojeltuja, mutta jotka eivät ole selkeästi talouskäytön piirissä. Näin ei kuitenkaan tapahtunut. Bisnespuolelle liiketalouden taseeseen siirrettiin muun muassa 40 000 hehtaaria Ylä-Lapin virkistysmetsiä. Eivät ne sinne bisnespuolelle tämän logiikan mukaan kuuluisi. On lisäksi virheellistä väittää tämän lakiesityksen parantavan saamelaisten asemaa. Paitsi näiden aluesiirtojen vuoksi se heikkenee, se ei kylläkään parane saamelaisalueen kuntiin perustettavilla neuvottelukunnilla, joissa saamelaiset eivät ole enemmistönä, vaan vähemmistönä. Vastauspuheenvuoro edustaja Leppä. Herra puhemies, täällä on ihmeellisiä sanamuotoja käytetty. Hämäysoperaatio, väärinkäytökset. Nyt mä haluaisin kyllä kysyä, mitä väärinkäytöksiä esimerkiksi edustaja Ojala-Niemelä tarkoittaa? Mitä väärinkäytöksiä on, juuri äsken sanoitte väärinkäytöksiä, tätä sanaa käytitte. Haluan siihen selvyyden, mitä ne on ne väärinkäytökset, mitä tapahtuu. Hämäysoperaatioita, mikä hämäysoperaatio tässä on käynnissä? Me olemme varmistamassa sen, että Metsähallitus pystyy toimimaan yhtenä kokonaisuutena, kunnioittamaan niin luontoa, saamelaisten oikeuksia, kuin myöskin harjoittamaan liiketoimintaa. Sillä halutaan varmistaa se. Minusta se on erittäin tervetullut ja hyvä asia. Ja mitä tulee tähän kolmanteen taseeseen? Moneen kertaan vastattu, miksi se halutaan muodostaa. Siksi, että nyt me elämme harmaalla alueella. Nyt siellä hakkaa myöskin luontopalvelut. Niiden luonnonhoitosuunnitelmien mukaan, jotka on yhdessä laadittu. Jatkossa sen tekee liiketoimintapuoli nykyisten luonnonhoitosuunnitelmien mukaisella tavalla. Eli mikään ei muutu. Ja tämä selkiinnyttää niin, että sen hakkuustoiminnan tekee vain ja ainoastaan liiketoimintapuoli. Ja siksi tämä vahvistaa tätä luonnonhoitopuolta ja viranomaistoimintaa siellä, kun se on selkeä työjako luonnonhoidon ja liiketoiminnan puolella. Tämä on ehdottomasti selkeyttävä vaikutus, ei hämäävä. Ja vielä vastauspuheenvuoro edustaja Hoskonen. Arvoisa herra puhemies, ihan hyvä, että asioita käsitellään näin avoimesti ja saamme lausua mielipiteemme. Se on suuri arvo sinänsä. Toivoisin tietysti senkin, että mielellään, kun tämäkin laki lähti näistä kilpailuneutraliteettiasioista, sitä en minä pysty sanomaan, mikä on Euroopan unionin komission kanta tähän kilpailuneutraliteettiasiaan. Tosin sillä tässä maassa kyllä raakasti ratsastetaan ja uhkaillaan, että komissio puuttuu siihen ja tähän ja tuohon, mikä on hyvin murheellista. Sinänsä aikoinaan käytettiin Moskovan korttia, nyt käytetään Brysselin korttia, mikä on demokratian kannalta minusta aika uskomaton juttu. Kun eihän komissiossa esimerkiksi naturaisesta pyydettiin ennakkopäätöksiä komissiotuomioistuimelta, mutta korkein hallinto-oikeus ja Pekka Hallberg estivät sen, vaikka siinä olisi ollut aito mahdollisuus hoitaa asia tyylikkäästi ja saada ennakkopäätös, niin kuin tulisi toimiakin, jolloin se olisi kaikille avoin ja yhteisön oikeuden kannalta myös meidän kannalta turvallinen vaihtoehto. Mutta eihän se vihreille sopinut, että voitaisiin tämmöinen asia tehdä. Ja mitä tulee edustaja Salolaisen kantaan siihen, että tehdään luonnonsuojelua niin tai näin, niin toivotan Pertti Salolaisen tervetulleeksi Ilomantsiin tutustumaan, mitä on valtionmailla tehty luonnonsuojelutoimenpiteenä. Puita kaadettu, räjäytelty ja särjetty teitä ja hakattu mehtiä nurin happanemaan. Jos tämä on luonnonsuojelua, siitä olemme edustaja Salolaisen kanssa hieman eri mieltä. Siirrymme puhujalistaan ja edustaja Harri Wallin. Herra puhemies, kannatan edustaja Myllykosken tekemiä hylkäysesitystä koskien näitä lakiesityksiä. Tuppurainen. Kiitos arvoisa puhemies. SDP:n mielestä laki Metsähallituksesta on kokonaisuudessaan valmisteltava uudelleen. Me kannatamme tehtyä hylkäysesitystä, kuten edustaja Wallin tässä sanoi. Ja perustelut ovat kyllä olemassa. Niitä ei ole kyetty tässä kumoamaan. Me emme ensinnäkään kannata tätä esitystä laiksi erillisestä metsätalousyhtiöstä Metsähallitukseen. Meidän mielestämme nämä EU:n vaatimat asiat voidaan järjestää muutenkin kuin yhtiöittämällä. Ja näyttää kyllä pahasti siltä, että hallitus on itse luonut tämän kilpailuttamispeikon. Koska jos yhtiö muodostetaan, niin tällöin on noudatettava hankintadirektiiviä, tällöin EU:n käyttöoikeusdirektiivi pätee. Mutta jos ei yhtiötetä, jos asiat hoidetaan toisin, niin tätä ei ole. Tämä on kotikutoinen ongelma, eikä missään vaiheessa tätä ole niin perijuurin tutkittu, etteikö se johtopäätös olisi voimassa, että yhtiöittämistä ei ole pakko tehdä. Me myöskin kyseenalaistamme tämän kolmannen taseen.
Sen on kyseenalaistanut täällä muun muassa kokenut Pertti Salolainen aivan oikein perustein. Kyllä se luo sen epäilyksen, että aikanaan tullaan siirtämään sieltä luontopalveluiden alaisesta taseesta maita ja vesialueita tänne niin sanottuun kolmanteen taseeseen tai sieltä kolmannesta taseesta edelleen tänne tuottovaateen alaiseen pääomaan. Ja tämä koko järjestelmä menee sekaisin, koska juuri näin, niin kuin edustaja Myller täällä totesi, ympäristöministeriöstä hallinnoidaan luontopalveluita, mutta tämä kolmas tase ja tuottovaade kuuluu sinne Metsähallituksen hallitukseen ja sitä kautta väistämättä kovemman bisneslogiikan piiriin. Ja tämä on riski, tämä uhkaa jokamiehen oikeuksia, tämä uhkaa kalastusoikeuksia, metsästysoikeuksia, kaikkia niitä virkistysnäkökulmia, jotka ovat suomalaisille tärkeitä. Ja tästä tullaan tähän johtamisjärjestelmään, joka on kolmas syy, millä me tätä lakiesitystä kritisoimme. Kyllä johtamisjärjestelmää pitää selkeyttää, mutta on epärealistista kuvitella, että Metsähallituksessa voisi kuulla vain maa- ja metsätalousministeriön ääni. Luontopalveluita hallinnoi ympäristöministeriö, ja me haluamme, että ympäristöministeriön ääni myös Metsähallituksessa kuuluu. Ei tästä puhemies muuta käteen jää kuin, että laki on valmisteltava uudelleen. Edustaja Hassi. Anteeksi, Myller. Arvoisa puhemies. Tämän lain käsittelyn aikana on vahvistunut se käsitys, että ne perustelut, joita hallitus tästä laista on esittänyt, ovat erittäin ongelmallisia. Ja myöskin on käynyt ilmi, että myöskään hallituspuolueiden kansanedustajat eivät pysty perustelemaan tätä hallituksen esitystä, paitsi sillä, että se on poliittisesti tarkoituksenmukainen. Ja mielestäni silloin pitääkin keskustella siitä, että mikä tässä on nimenomaan sitä poliittista tarkoituksenmukaisuutta. Ja kyllä se on se, mikä jää käteen, on se, että tätä kautta halutaan Metsähallituksen luontopalveluja heikentää ja myöskin heikentää ympäristöministeriön ohjausta Metsähallituksen sisällä. On ollut äärimmäisen hyvää tämä järjestelmä, joka Suomessa on tällä hetkellä ollut. Myöskin metsätalouspuolen sisällä on voitu yhteensovittaa retkeily, luonnonsuojelu ja metsätaloustarpeita. Ja tällä tavalla varmistaa se, että esimerkiksi luontomatkailulle on ollut riittävän hyvät edellytykset. Ja tässä onkin se, mitä luontomatkailuyritykset nimenomaan pelkäävät. Ne pelkäävät sitä tulevaisuutta, jolloin otetaan käyttöön tämä kolmas tase, jota hallinnoidaan siis tuolta Metsähallituksen hallituksesta, eli täältä bisnespuolelta. Nykyinen toiminta, jota nämä luontoyrittäjät ovat tehneet yhteistyössä luontopalvelujen kanssa, on sujunut erittäin hyvin. Ja täytyy myös muistaa se, että metsätalous on Suomelle tärkeä, biotalous on Suomelle tärkeä, mutta biotalous on muutakin kuin pelkkää metsätaloutta. Se on myöskin luontopalveluja. Ja nyt olisi 2 minuuttia mennyt ja edustaja näyttää lopettavan. Siis seuraavana edustaja Hassi. Arvoisa puhemies, tätä lakia on tässäkin istunnossa perusteltu EU:n kilpailulainsäädännöllä, mutta se on lähinnä kulissi, jonka takana tehdään muutoksia, joita vihreät vastustavat, ja siksi tulemmekin lain lopullisessa äänestyksessä kannattamaan hylkäysehdotusta. Tämä laki heikentää Metsähallituksen luontopalvelujen asemaa ja ympäristöministeriön ohjausta. Keskeisin näistä heikennyksistä on tässä jo mainittu kolmas tase, jolla on täysin epäselvät perustelut, joka on myöskin lakiteknisesti toteutettu hyvin kyseenalaisella tavalla, kun se ei ole pykälissä, vaan ainoastaan perusteluissa. Ainoa perustelu, minkä ympäristövaliokunnan kokouksessa asiantuntijoilta olen tämän kolmannen taseen perustamiselle saanut, on maa- ja metsätalousministeriön lain valmistelijan toteamus, että tällä halutaan helpottaa näiden alueiden kolmanteen taseeseen siirtyvien alueiden taloudellista heikentämistä. Kuten jo olen todennut, tämän kolmannen taseen perustaminen käytännössä heikentää saamelaisten asemaa, koska Ylä-Lapin poronhoitoalueet siirtyvät
saamelaisten poronhoitoalueet siirtyvät Metsähallituksen luontopalvelujen hallinnasta Metsähallituksen käytännössä liiketalouspuolen hallintaan. Ympäristöministeriön ohjausvaltaa heikentää myös se, että kun tähän asti ministeriö on ohjannut Metsähallitusta myös liiketalouspuolta siltä osin kuin on kyse talousmetsissä tapahtuvan toiminnan biodiversiteetin, luonnon monimuotoisuuden suojelemisesta. Nyt tämä asia poistuu. Kaiken kaikkiaan tämä on merkittävä heikennys paitsi ympäristönsuojelun, myös matkailun ja retkeilyn näkökulmasta. Edustaja Stefan Wallin. Edustaja Stefan Wallin poissa. Edustaja Ojala-Niemelä. Puhemies. Tässä on monesti jo se kuultu, että EU ei edellytä Metsähallituksen metsätaloustoimintojen osakeyhtiöittämistä, ja on totta, että kilpailuneutraliteetti on kyllä toteutettava, ja tämä edellyttää veroedun ja konkurssisuojan poistamista, mutta se olisi ollut monella muullakin tapaa toteutettavissa kuin tällä osakeyhtiöittämisellä. Oltaisiin voitu muodostaa muun muassa konkurssikelpoinen liikelaitoskokonaisuus tai yle-tyyppinen erityisyhtiö, muutamia mainitakseni. No, tämän johdosta tämän lakiesityksen sisällön osalta johtamisjärjestelmä on edelleen sekaava. Tältä osin ei täyty hallitusohjelman kirjausen selkeyttämisestä. Metsähallitus voi jatkossakin puhua kahdella äänellä, mikä on kyllä ongelmallista. Lisäksi täällä on tuotu esille tämä kolmas tase. On luonnon kannalta ongelmallista, että kyseessä meille kaikille tärkeistä ulkoilu- ja retkeilyalueet ja niiden alistamista taloudellisen voiton tavoittelulle on uhka tulevaisuudessa luontoarvoille. Ja ihmetystä kyllä herättää se, että miksi ylipäänsä perussuomalaiset ja keskustalaiset, jotka vastustivat tätä samaista esitystä viime kaudella, niin nyt seisovat sen takana. Edustaja Lepälle sanon sen verran, että toivon, että ette anna väärää todistusta kollegoista. En ole tässä yhteydessä puhunut missään kohtaa väärinkäytöksistä. Tämä on varmasti tuolta pöytäkirjoista todennettavissa. Lisäksi olisin toivonut, että tähän osakeyhtiöittämiseen päädytään, niin se ei kuitenkaan tämä yhtiöittäminenkään takaa EU-pykälien mukaista kilpailuneutraliteettia. Ja tältä osin olisin toivonut, että nämä olisi notifioitu etukäteen, josta olisi ollut varma tieto tästä asiasta. Myös matkailijoiden osalta Lapissa, niin tämä kysymys on jäänyt liian vähälle kaiken kaikkiaan, ja tässä muun muassa Riitta Myller otti nämä kysymykset äsken edellä hyvin huomioon. Edustaja Myllykoski. Arvoisa herra puhemies, kannatan edustaja Sarkkisen tekemiä lausumaehdotuksia. Edustaja Blomqvist. Herr talman. Jag vill stödja Mats Nylunds förslag som han framförde här tidigare. Kannatan siis Mats Nylundin ehdottamaa vastalause 2 mukaista lausumaehdotusta. Edustaja Laukkanen. Arvoisa herra puhemies, tämä keskustelu on ollut hyvin mielenkiintoinen, ja oikeastaan yhtä näkökulmaa tässä vielä haluan korostaa. Se on se, että yleensä yhtiöittäminen selkeyttää asioiden hoitoa, mutta sitten se myös siirtää poliittista valtaa virkamiehille ja hyvin paljon pienemmälle vaikuttajapiirille. Ja tämä on tietysti sellainen iso valinta, että jos tälle tielle lähdetään, niin on tärkeää, että nähdään, mitä sen toisessa päässä on. Nämä taseyksiköt toimivat samalla tavalla kuntataloudessa, erityisesti suurissa kaupungeissa. Näitä käytetään oikaisemaan päätösprosessia. Ja usein sitten niiden päässä, tien päässä vielä on se, että ne johtaa yhä useampien yksiköiden yhtiöittämiseen. Ja tällä tavalla se poliittinen päätöksenteko eriytyy sitten niistä valtavista isoista kokonaisuuksista, joista yhdessä pitäisi enemmän keskustella, ja ehkä valvontakin kuitenkin olisi tärkeää. Joten se iso kysymys on, että mikä palvelee kokonaisuutta. Ja en ole mikään metsänhoidon asiantuntija, mutta pohdin tässä ääneen tätä, että mikä on se tie, joka tässä nyt avataan ja valitaan. Ja ymmärrän erittäin hyvin tässä nyt näiden vastalauseiden huolen, koska tästä on käytännön esimerkkejä
tuolta kuntataloudesta, että kun viedään se päätöksenteko pois hyvin pienelle piirille, niin sitten syntyy helposti isoa vahinkoa. Edustaja Semi. Arvoisa puhemies, me täällä Vasemmistoliitossa ollaan oltu erittäin huolissaan tämän luontopalveluiden tilasta. Tämä on nykyisen tulevan lakiesityksen mukaisessa järjestyksessä. Jos tätä yhtiöittämismallia viedään eteenpäin, niin tällä tulevalle yhtiölle asettavat tulostavoitteet tulevat varmastikin aiheuttamaan painetta ottaa retkeilyalueet metsätalouden toiminnan piiriin, mikä tullessaan lisää hakkuita niille alueille. Tämä tulee vaikuttamaan niiden retkeilyalueiden ja sitä kautta sen alueen matkailun tehokkuuteen ja siihen saatuun hyötyyn ihan eri puolilla Suomea se tulee olla nähtävissä. Näiden alueiden houkuttelevaisuus kärsii niistä hakkuista, se on varma asia. Niin meidän mielestä näillä alueilla Metsähallituksen rooli pitäisi jatkua niin kuin siinä, missä se on tähänkin mennessä ollut. Se on luonnon monimuotoisuutta ollut suojeleva ja mikä on ollut hyvä asia. Meidän pitää muistaa se, että meidän tulee vaalia näitä luonnon perintöä. Sitä pitää myös jättää niin meidän tuleville sukupolville ja antaa niin hyvä kuva hyvästä luonnonhoidosta. Ja tämän Metsähallituksen on tähän mennessä tehnyt nykyratkaisulukin erittäin hyvin. Ja tämän vuoksi me Vasemmistoliitossa halutaan säilyttää tämä nykyinen toimintamalli, kehittää sitä vielä paremmaksi luontoa ylläpitävänä. Siksi kannatan edustaja Myllykosken ja edustaja Sarkkisen esitystä. Edustaja Maijala. Arvoisa puhemies, Metsähallitus on meille erittäin tärkeä asia, erityisesti meille lappilaisille, varsinkin Savukoskille, jossa minä elän, niin se on meille elinehto, että asiat hoidetaan kunnolla ja kunnialla. Me olemme tehneet tässä nyt valinnat, miten tämä laki on järkevä viedä eteenpäin, ja minä olen tyytyväinen siihen ratkaisuun, mihin tässä on päästy. Tässä on päästy ratkaisuun, jossa on mahdollisimman vähän muutosta nykytilhan. Kilpailun neutraliteetin asiat on saatu tällä toivottavasti hoidettua, ja sen, että tämän mukaan pystymme hoitamaan asioita eteenpäin. Ja käytännössähän koko tässä lakimuutoksessa on yksinkertaisesti kyse vain siitä, että valtion metsätalouden liiketoiminnan muoto muutetaan osakeyhtiömallissa hoidettavaksi. Muita asioita tässä ei ole käytännössä juuri ollenkaan tässä laissa, muuten käytännössä pientä hiomista. Tärkeintä nyt on meille kaikille se, että miten tämän lain jälkeen toimitaan. Eli kun tämä laki tulee voimaan, on työn alla monia käytännön asioita. Esimerkiksi verotulojen jakaminen Lapin kunnille. Meidän kunnalle se on todella tärkeää, että verotulossa jää oikealla tavalla. On monia muitakin käytännön asioita, että ne varmasti tulevat toteutumaan tämän hallituksen esityksen mukaisesti. Meidän pitää katsoa käytäntöön nämä asiat. Yksi asia, mitä minun mielestä pitäisi myös katsoa perhän, on se, että tuottovaatimus ei enää saa nousta. Se on tällä hetkellä 130 miljoonaa, joka on aivan liikaa. Meidän mettät ei kestä minun mielestäni tällaista tuottovaatimusta, mutta siinä ei ole kyse ollenkaan sitä, että mikä on yhtiömuoto, vaan se tuottovaatimus on liikaa. Tämä lakiesitys on hyvä, että se nyt saadaan valmiiksi, koska tällä tavalla saadaan rauha myöskin henkilökunnalle ja nyt sitten Metsähallituksen työntekijät saavat tässä työrauhan. Edustaja Leppä. On näköjään niin, että tämän lain yhteydessä samoilla perusteilla voi sekä kannattaa että vastustaa tätä lakia ja lakiuudistusta. Juuri näin, niin kuin täällä moni on sanonut, Metsähallitus on nykyisellään toiminut hyvin. Se on saavuttanut erittäin suuren hyväksynnän ja erittäin suuren suosion monet sen palvelut. Ja ne on ilman muuta jatkossakin samalla tavalla järjestettäviä maksuttomia palveluita kuin tähänkin asti. Ei tapahdu mitään muutoksia. Sitten kaksi asiaa, puhemies, haluan vielä tähän loppuun todeta. Se on ihan selvää, että Metsähallituksessa ei koskaan täysin päästä siihen, että se ei puhuisi kahdella äänellä. Se on ihan selvä. Sitä ohjaa kaksi ministeriötä, ympäristöministeriö ja maa- ja metsätalousministeriö, ja molemmilla on tärkeä rooli.
ja niitä roolia ja tätä roolitusta ei haluta muuttaa, vaan se säilyy jotakuinkin ennallaan. Se on tärkeä havainto, ja siksi siellä myöskin välillä tulee varmasti myöskin kahta erilaista mielipidettä Metsähallituksen sisältä. Sitten muistutan myöskin siitä, että Metsähallituksen tulostavoitteen asettaa nyt ja tulevaisuudessakin yksi ainoa laitos, ja se on eduskunta. Ei kukaan muu. Se on eduskunta. Jos se vaatii enemmän siltä tai vähemmän siltä, se on kansanedustajien asia, tämän asian asettaminen, eikä kenenkään muu. Sitä ei päätä kumpikaan ministeriö, eikä sitä päätä Metsähallitus, vaan eduskunta. Edustaja Halmeenpää. Arvoisa puhemies. Keskusteluissa tästä lakiesityksestä olemme hallituspuolueiden taholta useita kertoja kuulleet, että ei syytä huoleen, mikään ei muutu. Olen jo aikaisemmin kysynyt, että miksi tämä lakiesitys on pantu vireille, jos tarkoitus on, että mikään ei muutu, ja jos lakiesityksen valmistelun jälkeenkin väitetään, että mikään ei muutu. Haluan tuoda esille sen, että olen siitä asiasta toista mieltä. Minusta tämän lakiesityksen toteutuessa aika moni asia muuttuu. Metsähallituksen liiketoimet yhtiöitetään, ympäristöministeriön ohjausvaltaa kavennetaan nykyisestään merkittävällä tavalla. Yli 2,5 miljoonaa hehtaaria nykyisin Metsähallituksen luontopalvelujen hallinnassa olevia maa- ja vesialueita siirretään liiketalouden ja Metsähallituksen hallituksen alaisuuteen. Samalla heikennetään siis luontopalveluja. Tämän lakiesityksen myötä jopa kavennetaan eduskunnan päätösvaltaa koskien tasesiirtoja uuden perustettavan kolmannen taseen ja luontopalvelujen taseen välillä. En kyllä sanoisi, että mikään ei muutu. Päinvastoin. Tea Myllykoski. Arvoisa herra puhemies, kunpa voisin sanoa niin, että tuon kaiken haluan sanoa toiseen kertaan, mitä edustaja Halmeenpää sanoi, ettei tarvitse sitä puhetta pitää uudelleen, mutta enpä sitä pidäkään. Se oli perusteellinen ja hyvä, hyvin käytetty puheenvuoro, ja erityisesti haluan nostaa kuitenkin edustaja Laukkasen tuoman näkemyksen esille, mitä tämä sitten jatkossa tarkoittaa. Edustaja Maijala toi sen esille, että täytyy sitten harkita tarkasti, mitä sitten jatkossa teemme. Lainsäädäntöä pitäisi niin rakentaa, että sellaista harkintaa ei tarvitsisi käyttää, vaan me tietäisimme, mihinkä lainsäädäntö johtaa. Ja siinä mielessä pitkällinen lainvalmisteluprosessi ei ole täyttänyt niitä lainvalmistelun vaatimuksia, joita minä kansanedustajana koen, että olisi tarvinnut osata jo huomioida ennakkoon, mitä tulee tapahtumaan. Tämä todellakin kaventaa tämän Suomen eduskunnan päätäntävaltaa suomalaista luonnosta ja luontoarvojen monimuotoisuudesta. Se on vain faktinen totuus, koska kolmannesta taseesta tehdään päätökset valtioneuvoston toimesta, ja siellä voidaan taseen välisiä siirtoja tehdä ilman eduskunnan tahtoa. Edustaja Laukkanen. Arvoisa herra puhemies, juuri tässä, mitä viimeksi todettiin, niin kuntapuolella sitten, kun on saatu se tasemalli käyttöön tai joku kevyempi osakeyhtiömalli, niin seuraavaksi muutetaan johtosäännöt ja sisäiset ohjeistukset, ja näin se siirtyy sitten se valta pois sieltä poliittiselta kentältä. Ja tämä on se, mihin joudumme jatkossa kyllä todella paneutumaan. Edustaja Maijala. Arvoisa puhemies, edustaja Myllykoskelle vain haluaisin tässä sanoa, että tämä lakiesitys, tämä ei heikennä eduskunnan mahdollisuuksia vaikuttaa näihin toimintoihin. Tämä lakiesitys selkeyttää Metsähallituksen hallituksen toimintaa ja työtapoja. Ja lisäksi toimintamallina on se, että nyt, tai perinteinen toimintamalli on se, että kun lakipäätös tehdään, niin sen jälkeen sitä aletaan käytäntöön soveltamaan. Ei kaikkia pieniä asioita ole voitu etukäteen kaikissa asioissa huomioida. Ja tämän lain soveltaminen on nyt sitten semmoinen asia, mitä meidän todellakin täytyy katsoa, että se hoidetaan asianmukaisesti kaikissa asioissa sen mukaan, mitä olemme tarkoittaneet. Keskustelu on päättynyt. Asian käsittely keskeytetään. Toiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 9. asia. Nyt voidaan hyväksyä tai hylätä lakiehdotukset, joiden sisällöstä päätettiin ensimmäisessä käsittelyssä. Edustaja Kiljunen. Arvoisa herra
puhemies. Mielestämme on erittäin hyvä, että sosiaali- ja terveydenhuollon ammattihenkilöitä koskevaa säätelyä yhdenmukaistetaan ja tehtäväkohtaisia kelpoisuusvaatimuksia siirrytään ammatinharjoittamisoikeuden myöntämiseen ja nimikesuojaan. Tällä tavoin turvataan palveluiden laatua, ammattihenkilöiden yhdenvertaisuutta sekä erilaisten asiakkaiden ja asiakasryhmien oikeuksia. Sosiaali- ja terveydenhuollon tehtävärakenteen uudistaminen on vielä kesken. Tästä syystä on tärkeää, että sosiaali- ja terveydenhuollon henkilöstöryhmien välisen tehtävärakenteet ja työnjakoon kehittämistä jatketaan myös tulevaisuudessa. Arvoisa puhemies, sosiaalihuollon ammattihenkilölain mukaan sosiaalityöntekijän ammatissa voi tilapaisesti toimia enintään vuoden ajan sosiaalityöntekijän ammattiin opiskeleva henkilö, joka on suorittanut hyväksytysti sosiaalityön aineopinnot ja käytännön harjoittelun. Opiskelija toimii ammattiin valmistuneen sosiaalityöntekijän johdon ja valvonnan alaisena. Hallitusohjelmaan kuitenkin sisältyy toimenpideohjelma kuntien tehtävien ja velvoitteiden vähentämisestä. Yhtenä sen osana on mainittu tämän niin sanotun sijaistamispykälän väljentäminen. Vaikka sosiaalityöntekijän sijaistamiseen liittyvää lakiesityksen muuttaminen ei sisällykään hallituksen esitykseen, sosiaali- ja terveysvaliokunnan mietinnössä pyydetään kiirehtimään toimenpideohjelman täytäntöönpanoa. Meillä ei kuitenkaan ole käytettävissä mitään tietoa toimenpideohjelman tarkemmista sisällöistä, eikä valiokunta ole kuullut ainuttakaan asiantuntijaa asiasta. Tilanne ei näin ole anna mielestämme valiokunnalle perusteita näiden toimenpiteiden kiirehtimistä. Tästä syystä emme hyväksy valiokunnan mietinnön kirjausta toimenpideohjelmasta. Arvoisa puhemies, näillä perustein ehdotamme, että valiokunnan mietinnön 3/2016 perusteluista poistetaan kaksi viimeistä kappaletta vastalauseemme mukaisesti. Edustaja Salonen. Arvoisa puhemies, kannatan edustaja Kiljusen tekemää esitystä. Edustaja Laukkanen. Arvoisa herra puhemies, tässä ammattikelpoisuuden väljentämisessä on myös sellaisia huolia, kuten että luodaanko tässä nyt uutta palkkaluokkaa, että kun on tietty henkilö, jonka koulutustaso ei ihan yllä siihen tehtävään, johon hänet väliaikaisesti palkataan, niin hänet voidaan palkata siihen pienemmällä palkalla. Syntyykö tällaisia tilanteita? Ja minusta tässä vastalauseessa esitetty muotoilu on erittäin hyvä, vaikka en sitä nyt tässä kannatakaan, mutta näen sen todella tärkeänä huolena ja pidän tätä valmistelun kannalta erittäin huonona, että meille tuodaan tänne esityksiä, joissa ei ole asiantuntijoita kuultu. Sitähän varten valiokunnat on, että heillä on aikaa kuunnella asiantuntijoita ja sitten tuoda mietintö tai lausunto sillä perusteella, että on kuultu asiantuntijoita. Nyt yritetään tuoda esitystä ja lisäystä, joka ei liity asiantuntijoiden antamaan lausuntoon. Ja tämä on hyvin poikkeuksellista käytäntöä. Tällaiseen ei pidä ryhtyä. Keskustelu on päättynyt. Asian käsittely keskeytetään. Osittain ainoaan, osittain toiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 10. asia. Ensin päätetään liikenne- ja viestintävaliokunnan mietinnön numero 1 näiltä valtiopäiviltä pohjalta ainoassa käsittelyssä sopimuksesta ja sitten toisessa käsittelyssä lakiehdotuksesta. Keskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy hallituksen esityksessä 149 vuoden 2015 valtiopäiviltä tarkoitetun sopimuksen. Eduskunta hyväksyy ensimmäisessä käsittelyssä sisällöltään päätetyn hallituksen esitykseen 149 2015 valtiopäiviltä sisältyvän lakiehdotuksen. Lakiehdotuksen toinen käsittely on päättynyt. Asia on loppuun käsitelty. Toiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 11. asia. Nyt voidaan hyväksyä tai hylätä lakiehdotus, jonka sisällöstä päätettiin ensimmäisessä käsittelyssä. Keskustelu, edustaja Kulmala.
Arvoisa puhemies, tässä hallituksen esityksessä ehdotetaan ajokorttilakia muutettavaksi ja mielestäni esitys on tarpeellinen ja tarkoituksenmukainen. Monesti uutta ajokorttia joudutaan hakemaan esimerkiksi ajokortin varastamisen tai nimenmuutoksen vuoksi. Tämän esityksen mukaan kaksoiskappale, kuten muukin ajokortti, annettaisiin vain 5 tai 15 vuoden määräajaksi ajokorttiluokasta riippuen, mikä pääsääntöisesti on järkevää ja perusteltua. Erityisesti ammattikuljettajien kohdalla olisi mielestäni voitu tehdä poikkeus. Ajo-oikeuden uusiminen 5 vuoden välein heille on tarpeetonta. Vaadittavat ja riittävät lääkärin todistukset kuljettajan terveydestä pitäisi riittää. Liikennelääketiede tulisi nostaa muutenkin siihen asemaan, mikä sille kuuluu. Jos ajatellaan esimerkiksi kuolonkolareita ja liikennevakuutuskeskuksen tilastoja, niin jo vuonna 2014 olivat terveysriippuvaiset onnettomuudet nousseet huippuunsa. Sairaus- ja tajottomuuskohtaukset 21, itsetuho 17, alkoholi 17 ja nukahtaminen 8%. Ajoneuvon ja havainnointivirheet ynnä muut noin 10%. Eli kuolonkolareissa kuljettajan terveydentilalla näyttäisi olevan erittäin suuri merkitys. Näistä asioista ei esimerkiksi automaattisella tai perinteisellä liikennevalvonnalla saada muutettua. Ei edes tällä esityksen mukaisella ajokorttilain muutoksella. Siten liikennelääketiede on todella ratkaisevassa asemassa katsottaessa tästä eteenpäin liikenneturvallisuustyön kehityslinjoja, ja sitä tulisi edelleen kehittää. Tänä vuonna esimerkiksi Pohjois-Karjalan maakunnassa on sattunut kuolonkolareita jo 4. Liian moni näistä onnettomuudesta vaikuttaa joka vuosi myös tahalliselta teolta. Pahinta aikaa näyttäisi olevan kevät. Kun mahla alkaa valua koivusta ja valo lisääntyä, niin itsetuhoisuus liikenteessä lisääntyy. Luulisi, että kevät on ihmisen parasta aikaa. Sitä se ei kuitenkaan kaikille ole. Liikenteessä tehtyjen itsemurhien vuosittainen määrä on pysynyt samana, vaikka itsemurhat muuten ovatkin vähentyneet. Liikennevakuutuksen onnettomuustutkijalautakuntien mukaan keskimäärin 10% vuosittain kuolemaan johtaneista onnettomuuksista on tahallaan aiheutettu. Uskon, että näitä tapahtumia on paljon enemmän, mutta niitä ei haluta tilastoida itsemurhiksi ihan vain omaisten vuoksi. Itsemurhien vähentämiseksi liikenteessä ei ajokorttilain muutos tällaisenaan tuo paljon muutosta. Arvoisa puhemies, uusia määräaikoja sovelletaan tulevassa ajokorttilaissa myös siitä riippumatta, miten kauan aikaisemmin myönnetty ajokortti olisi ollut voimassa. Ajokortteja joudutaan siten jatkossa uusimaan nykyistä useammin, ja tämä aiheuttaa ylimääräistä vaivaa ja lisäkustannuksia näiden korttien haltijoille. Ajokortin saaminen aikaisemmin maksoi 42 euroa ja tulevaisuudessa toivottavasti esityksen mukaisesti vain 20 euroa. Tämä ei kuitenkaan ole hallituksen tavoittelemaa normun purkutalkoita. Liikenteen turvallisuusvirasto Trafi on esityksen mukaan kehittänyt toimivan ja hakumenettelyä joustavoittavan sähköisen palvelun ajokorttien hakemista varten. Toivo tietenkin sopii, että tämä sähköinen palvelu pelaa paremmin kuin maaseutuvirasto MAVin sähköinen järjestelmä Hyrrä, jonka kehittämisen on laitettu jo yli 5 miljoonaa euroa, eikä se vieläkään toimi kuin hakemuksien vastaanottamisessa. Jos Trafin ja sähköinen järjestelmä toimii, kuten kaikki toivomme, ei palvelua käytettäessä hakumenettelyn aikana ole lainkaan tarpeen käydä ajokortin myöntävän viranomaisen luona, ja tämä on erittäin myönteinen asia. Uuden ajokortin tulisi myös kelvata virallisena henkilöllisyyden osoittavana asiakirjana, mitä se ei tällä hetkellä ole. Keskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy ensimmäisessä käsittelyssä sisällöltään päätetyn hallituksen esitykseen 131 vuoden 2015 valtiopäiviltä sisältyvän lakiehdotuksen. Lakiehdotuksen toinen käsittely on päättynyt. Asia on loppuun käsitelty. Toiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 12. asia. Nyt voidaan hyväksyä tai hylätä lakiehdotukset, joiden sisällöstä päätettiin ensimmäisessä käsittelyssä. Keskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy ensimmäisessä käsittelyssä sisällöltään päätetyt hallituksen esitykseen 116 vuoden 2015 valtiopäiviltä sisältyvät ensimmäisen ja toisen lakiehdotuksen. Eduskunta pysyy ensimmäisessä käsittelyssä tekemässään päätöksessä lakialoitteeseen numero 23 vuoden 2015 valtiopäiviltä sisältyvän lakiehdotuksen hylkäämisestä. Lakiehdotusten toinen käsittely on päättynyt. Asian loppuun käsitelty.
Toiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 13. asia. Nyt voidaan hyväksyä tai hylätä lakiehdotukset, joiden sisällöstä päätettiin ensimmäisessä käsittelyssä. Keskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy ensimmäisessä käsittelyssä sisällöltään päätetyt hallituksen esitykseen numero 12 vuoden 2016 valtiopäiviltä sisältyvät ensimmäisen ja toisen lakiehdotuksen. Lakiehdotusten toinen käsittely on päättynyt. Asia on loppuun käsitelty. Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen 14. asia. Asia lähetetään valtiovarainvaliokuntaan. Keskustelu, edustaja Taavitsainen. Arvoisa puhemies, hallitus on esittämässä eduskunnalle lisätalousarvion täydentämistä. Kyseessä on 38 miljoonan euron lisäys kassasijoitusten riskinhallintaan. Tämä lisää valtion nettolainanoton tarvetta, joka on arvioitu tälle vuodelle olevan 5,4 miljardia euroa. Lainarahalla elämistä ei saada loppumaan ennen kuin saadaan työttömyys pienenemään. Joten onkin hyvin vaikea ymmärtää, miksi hallitus ei täydennä lisätalousarviota palkkatukirahoja lisäämällä. Johtuuko se siitä, että hallituksessa nähdään valtion vastuu työttömyydestä eri tavalla kuin oppositiossa? Hallitus sysää vastuun yksilöille ja ihmisten itse pitäisi ratkaista työttömyysongelma. SDP:n mielestä valtion pitää olla ratkomassa työttömyysongelmaa, eikä valtio voi vetäytyä vastuustaan ja hylätä ihmisiä oman onnensa nojaan. Työttömyys on meidän mielestä enemmän yhteiskunnan ja valtion talouspolitiikan epäonnistumista, ei ihmisten epäonnistumista. Työttömyys ei ole elämäntyylivalinta, vaan yleensä on kysymys siitä, että työpaikkoja ei ole tarjolla. Kansalaisten perustuslaillinen oikeus työhön edellyttää mielestäni julkiselta vallalta toimenpiteitä ja rahoitusta tällaisena heikkona taloudellisena ajanjaksona. Koko hyvinvointivaltion perusta on mahdollisimman kattava työllisyys ja perusajatus jokaiselta kykyjensä mukaan, jokaiselle tarpeittensa mukaan. Jos osallisuus yhteiskunnan toimintaan heikkenee, hyvinvoinnin perusta järkkyy. Tasa-arvon ja perusoikeuksien toteutumiseksi sekä yhteisön täysjäsenyyden ja sosiaalisen kansalaisuuden mahdollistamiseksi erityisesti heikommassa asemassa olevat, kuten nuoret, tarvitsevat positiivista erityiskohtelua. Nuoret pitävät ensimmäisen työpaikan saamista kaikista vaikeimpana, sillä työnantajat haluavat ottaa töihin niitä, joilla on jo työkokemusta. Valtion palkkatukirahoilla on kiistatta keskeinen rooli työttömien, etenkin nuorten ja pitkäaikaistyöttömien, työelämään pääsemisessä. Palkkatukijärjestelmän myönteisten vaikutusten näkökulmasta on käsittämätöntä, että sitä ollaan purkamassa sekä palkkatukimäärärahoja vähentämällä että uudelleen suuntaamalla. Kolmannen sektorin palkkatukeen kohdistuva linjaus ja leikkaus merkitsisi lähes täydellistä palkkatukityön alasajoa. Arvoisa puhemies, työnhakijat on pidettävä työkykyisinä. Tutkimusten mukaan nuoret työttömät syrjäytyvät hyvin nopeasti. Jo 3 kuukauden työttömyys pistää nuoren elämän sekaisin. Työttömät nuoret ovat muita huomattavasti tyytymättömämpiä omaan elämäänsä. Varsinkin niillä nuorilla, joiden työttömyys on pitkittynyt yli 1,5 vuoden, on tyytyväisyys elämäänsä kokonaisuudessaan heikompaa. Varsinkin näille nuorille, joilla ei vielä ole työelämän kokemusta, palkkatukityö avaa konkreettisia mahdollisuuksia saada jalkaa työelämän oven väliin, saada palkkaa, ylläpitää henkistä hyvinvointia, fyysistä toimeliaisuutta ja arjen hallintaa.
Nuoret saavat kokemusta osallistumisesta, yhteenkuuluvuudesta ja työelämän perusteiden hallinnasta. Tämä kaikki on kiistatta työelämässä tarvittavan kokemuksen hankkimista. Palkkatuki selvästi edistää nuoren mahdollisuuksia päästä eteenpäin vapaille työmarkkinoille tai koulutukseen. Nuoret ja pitkäaikaistyöttömät eivät ole ainoita palkkatukijärjestelmästä hyötyviä, sillä myös yleishyödylliset järjestöt ja koko kansalaisyhteiskuntamme saavat etua palkkatukijärjestelmästä. Sen avulla kolmannen sektorin toimijat pystyvät tuottamaan palveluita, jotka osaltaan täydentävät kuntien palveluita, esimerkkinä erityisesti sosiaali- ja terveysalan järjestöt. Näistä voittoa tuottamattomista järjestöistä ei rahat valu veroparatiiseihin, vaan kilahtavat palkoista maksettavina verotuloina kuntien ja valtion kassaan. Kolmannen sektorin järjestöiltä tulleet tuoreet tiedot puhuvat karua kieltään. Palkkatuet ovat jo loppuneet heti alkuvuonna. Tukea myönnetään vain valikoiden, sen kesto on rajattu 3 tai 6 kuukaudeksi, jolloin liian lyhyistä työjaksosta on vain vähän hyötyä. Tukea myönnetään ainoastaan elinkeinotoimintaa harjoittaville järjestöille, eikä lainkaan yleishyödyllisille yhdistyksille. Yksiselitteisesti työllisyysmäärärahoja on aivan liian vähän tarpeeseen nähden, ja määrärahoihin pitää saada nopeasti rahoitusta lisäbudjetilla, jotta katastrofaaliselta tilanteelta vältytään. Työllisyysmäärärahat riittäisivät koko vuodeksi, jos hallitus antaisi luvan käyttää palkkatukirahoina valtion maksamaa työttömyysturvan osuutta, eli peruspäivärahaa, työmarkkinatukea ja ansiosidonnaisen päivärahan perusosaa. Tälle asialle hallitus saisi SDP:n ja työmarkkinajärjestöjen tuen. Huoli työttömyydestä on yhteinen. Toivoisi, että keinotkin sen ratkaisemiseksi olisivat yhteiset. Keskustelu on päättynyt. Asia lähetetään valtiovarainvaliokuntaan. Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen 15. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia lähetetään sosiaali- ja terveysvaliokuntaan, jolle talousvaliokunnan annettava lausunto. Keskustelu on päättynyt. Asia lähetetään sosiaali- ja terveysvaliokuntaan, jolle talousvaliokunnan on annettava lausunto. Pöydällepanoa varten esitellään päiväjärjestyksen 16. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että mietintö pannaan pöydälle 30.3.2016 pidettävään täysistuntoon hyväksytään. Mietintö pannaan pöydälle 30.3.2016 pidettävään täysistuntoon. Pöydällepanoa varten esitellään päiväjärjestyksen 17. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että mietintö pannaan pöydälle 30.3.2016 pidettävään täysistuntoon. Hyväksytään. Mietintö pannaan pöydälle 30.3.2016 pidettävään täysistuntoon. Eduskunnan seuraava täysistunto on keskiviikkona 30.3.2016 kello 14.00. Täysistunto on päättynyt. Mitä sanoit?